Tervetuloa Älykäst-podcastin pariin. Tässä podcastissa käydään läpi tekoälyyn liittyviä aiheita, mutta myös muita työelämään ja itsensä kehittämiseen liittyviä teemoja. Mä oon Valtteri Suominen, tekoälykouluttaja, ja mä autan yrityksiä sekä yksilöitä hyödyntämään tekoälyä konkreettisesti ja oivaltamaan ennen kaikkea sen mahdollisuudet. Jos olet yrityspäättäjä, käy tutustumassa palveluihin osoitteessa www.futul.fi. Ja yksilöille löytyy myös edullinen ja kattava tekoälyn kurssiyhteisö, josta on tullut erittäin hyvää palautetta. Eli mikäli haluat yksilönä lähteä tekoälyä ottamaan haltuun, jota lämpimästi suosittelen, niin nämä palvelut löytyy osoitteesta www.school.com/tekoälykoulutukset. Ja linkit näistä löytyy myös tuolta podcastin tietoa-osiosta. Ja muista hei sellainen ajatus, että tekoäly ei vie työpaikkoja, mutta ihmiset ja yritykset, jotka hyödyntää tekoälyä tehokkaasti, vie ne työpaikat ja kasvun mahdollisuudet. Hypätään päivän jaksoa ja toivottavasti podcastista tulee jotain uusia ajatuksia tekoälyyn liittyen. Jes, elikkäs tervetuloa Terho Tirkkonen, kiva kun pääsit podcastin vieraaksi. Me ollaan tässä muutamia kertoja ajatuksia vaihdettukin ja ollaan varmasti huomattu sitä, että meillä on aika paljon samoja ajatuksia tästä tekoälyyn liittyen ja eri aiheista. Ja toki samoilla niin kuin asioilla pyöritään, mutta tässä on ehkä mä sanoisin, että on niin kuin molempien intresseissä saada sitä tekoälyä käyttöön ihmisille ja organisaatioille ja auttaa ylipäätänsä ihmisiä niin kuin oivaltaa näitä tekoälyn mahdollisuuksia, niin ei ole tavallaan mielekästä edes ajatella meitä kilpailijoina, vaan nimenomaan kollegoina, jotka auttaa ihmisiä tässä tekoälyn maailmassa. Ja se on mulle itselle tärkeää, että ollaan niin kuin kollektiivisesti auttamassa jengiä, mutta lähdetään siitä, että esittelekö vähän, että kuka on Terho ja mitä Terho tekee? Joo, ja kiitos Valtteri kutsusta tähän podcastiin. Mukava olla täällä juttelemassa. Ajattelen ihan tismalleen samalla tavalla, että ja olen itse asiassa LinkedInissäkin laittanut semmoisia postauksia, joissa on yrittänyt aina kehua ja nostaa ylös noita tuntemiani tekoälykouluttajia ihan sen takia, että ihmiset oppisivat löytämään niitä. Että meitä on paljon erilaisia, joilla on erilaista osaamista, osittain päällekkäistä osaamista, mutta apua löytyy, jos tekoälytaitojen oppiminen kiinnostaa. Mutta tosiaan mun nimi on Terho ja mä oon semmoinen ehkä niinku tietotyön tämmöinen monityöläinen, jos näin voisi sanoa, että on tässä viimeiset 17 vuotta niin tehnyt aika paljon markkinoinnin ja viestinnän kanssa töitä, mutta myös myynnin ja B2B-myynnin siis, ja palvelujen kehittämistä ja esihenkilötyötäkin jonkun verran. Ja mä innostuin tekoälystä tuossa 2020, eli semmoinen vajaa 5 vuotta sitten, kun olin tekemässä maisteritutkinto oli tämmöinen niin kuin työn ohella jatko-opiskelijana, ja silloin sitten hurahdin tekoälyyn ja tein siinä lopputyössä sitten suurella kielimallilla tämmöisen asiakaspalautteiden analysoinnin niin kuin kielimalleja hyödyntää. Siinä oli 32 000 puhelimitse kerättyä suomen, ruotsia ja englanninkielistä asiakaspalautetta, ja sitten totesin, että kyllähän tämä aika hyvin osaa tunnistaa täältä näitä kielestä, vaikka ihmiset on puhunut hyvin eri tavalla, niin niitä semmoisia tietynlaisia teemoja ja yhteenvetoja siitä, että miten vaikka yrityksellä on sitten mennyt näin niin kuin asiakaskokemuksen näkökulmasta. Ja nyt mä oon viimeisen vuoden ollut sivutoiminen yrittäjä ja reilu puoli vuotta niin ChatGPT-kouluttajana. Tämä on se, ehkä mun koreo on tässä ChatGPTn niin kuin taitojen opettamisessa, ja toki on kokeillut kymmeniä ja tutustunut satoihin eri generatiivisen tekoälyn työkaluihin, mutta sitten on huomannut, että on hyvä, varsinkin kun tämmöinen sivutoiminen yrittäjä, niin vetää sitä fokusta johonkin, ja ChatGPT:hen mä rakastuin jo silloin lähes 2 vuotta sitten, ja toki se ei mullekaan ollut alussa helppoa. Mä käytin sitä samalla tavalla kuin Google, että mä laitoin sinne muutama avainsana ja sitten ihmettelin, että minkä takia täältä tulee tämmöistä roskaa, että eihän tämä ole yhtään totta. Ja kyllä, siinä sitten aloin selvittelemään, että jotain mä tein nyt väärin, kun kaikki tätä hehkuttaa, ja sitten päädyin lopulta itse käymään 3
semmoista kattavaa verkkokurssia ChatGPT:stä. Ne oli kaikki englanninkielisiä, koska suomenkielisiä ei ollut saatavilla. Ja siitä mulle itse asiassa tuli sitten se koko liiketoiminnan idea, että pitäisiköhän tehdä suomenkielinen ChatGPT-verkkokurssi. Ja sen sitten tuossa helmikuussa mä avasin sen pilottiopiskelijalle 2024. Ja sitä on nyt sitten kehittänyt ja päivittänyt. Että täytyy sanoa, että verkkokurssiformaattina on ChatGPT:n osalta aika hankala, koska siellä tulee uudistuksia lähes viikoittain, niin se pitää olla aika innokas, että jaksaa päivittää niitä sisältöjä ja infota opiskelijoita, että taas tuli uusi ominaisuus ja ehkä joku asia, jonka joskus aikaisemmin opetti, niin ei toimikaan ainakaan ihan samalla tavalla, mutta peruskehottaminen ei sinänsä ole muuttunut. Et se on kyllä semmoinen taito, joka jokaisen kannattaa jollakin tasolla niin hankkia itselleen. Ehdottomasti. Tuossa mainitsitkin, että teit maisterityötä tai opinnäytetyötä siellä 2020 ja miettii, että niin kuin onpa lyhyt aika, mutta toisaalta tässä tekoälymaailmassa se on hyvin pitkä aikakin, ja jos miettii, että tuossakin kun mainitsit sitä, että niin kuin omalla verkkokurssilla ja näin, kun nämä kielimallit kehittyy kovaa vauhtia ja säkin koit niitä erilaisia haasteita siinä tekoälyn käyttämisessä, tai niin kuin, että minkälaisia vastauksia antaa, niin se vaikka mikä ero on 3.5 tullut jo nyt niin kuin tänne 4O ja nyt O1 ja nyt tuli 4O Canvas ja muuta vastaavaa, mutta se on silti hienoa, että niin kuin jo 2020 on pystynyt jo käyttämään tekoälyä siihen niin kuin sunkin opinnäytetyön niin kuin analysointiin, ja yksi sellainen asia, mitä mä itse välillä toivoisin, että mä saisin olla nyt opiskelijana esimerkiksi maisteriopintoja tekemässä, koska se on ihan älyttömän hieno paikka lähteä opettelemaan just tekoälyn käyttöä, ja mä niin kuin haaveilen, että mä saisin tehdä gradun vaikka uusiksi. Mä inhosin gradun tekemistä niin paljon, että en oikein huvikseen jaksa sitä niin kuin vapaa-ajan huvituksena tehdä, mutta niin paljon mahdollisuuksia se olisi helpottanut mun tekemistä aivan älyttömästi, ja sä siellä 2020 sitä käytit. Mä en varmaan 20 itse edes vielä ollut niin kuin tietoinen, että tällaista pystyy edes tekemään. Et itsekin on nyt pari vuotta tästä. Heti kun ensimmäinen GPT tuli, niin innostuin siitä aiheesta tosi paljon. Mutta toi on kyllä mielenkiintoista, miten tämä kehittyy. Joo, ja silloin itse asiassa mun täytyy antaa 2 taholle tunnustusta, koska ja siis mä lähdin opiskelemaan 2018, ja mä en silloin tiennyt, että tekoäly tulee jollain tavalla liittymään mun lopputyöhön, mutta mä tiesin, mitä mä halusin saavuttaa. Eli mä olin töissä kansainvälisessä yrityspalveluita tarjoavassa yrityksessä, joka toki toimi niin kuin vaan täällä Suomen päässä, mutta tein yhteistyötä pohjoismaalaisten kollegojen kanssa, ja vastasin markkinoinnista ja viestinnästä täällä Suomessa ja sen tiimin vetämisestä, mutta sitten mä toimin myös niin kuin oman työn ohella niin tämmöisenä NPS-managerina, eli vastasin meidän asiakaskokemuksen mittaamisesta. Ja siinä mä tein sitten yhteistyötä näiden pohjoismaisten kollegojen kanssa, jotka olivat samassa roolissa. Ja pohdin sitä, että me kerätään hirveästi dataa asiakkaista, mutta meillä on aika huono asiakasymmärrys. Ja se johtuu siitä, että kun sitä dataa tulee paljon, niin on vaikea vetää niin kuin ehkä yhteenvetoja siitä, että mihin suuntaan nyt vaikka tämä, niin kuin, kun me tehdään jotain toimenpiteitä, joilla yritetään parantaa sitä asiakaspysyvyyttä, asiakaslojaliteettia, asiakkaiden uudelleenostoa ja suosittelijuutta, niin mitkä toimenpiteet sitten johtaa tietynlaiseen niin kuin oikeasti niin kuin käyttäytymiseen ja mielipiteisiin ja asenteisiin siellä asiakkaan päässä. Ja nyt on tietenkin niin kuin aikaa on kulunut, ja nythän paljon näihin tämmöisiin asiakaspalautteiden analysointityökaluihin itsessään on tullut niin kuin tekoälyominaisuuksia. Mä oon niitäkin nähnyt niitä työssäni, että ne on tavallaan niin kuin, se, mitä mä tein silloin sitä työtä, niin nyt se on tullut jo valmiiksi siihen, että kenenkään ei tarvitse enää ostaa tuommoista, vaan että se on ihan sama, kerät se 10 vai 1000 vai 10 000 palautetta, niin ne ohjelmistot on jo niin älykkäitä, että ne osaa antaa nyt samoja havaintoja kuin mitä mä osasin silloin tehdä. Niin kuin, enkä mäkään sitä itse tehnyt, mä ostin sen kumppanilta, joka sitten analysoi sen datan mun puolesta.
mutta kaikki lähti siitä, että oli joku tarve, että ymmärsi, että dataa on paljon, se on arvokasta, mutta siitä ei saada niin kuin irti sitä, mitä sillä voisi. Ja mulla oli vielä semmoinen suurempi haave, että sitten kun me ymmärretään jokainen asiakas, että mitä he on ollut mieltä yrityksen palveluista ja yrityksestä niin kuin yli ajan, koska niitä kerättiin säännöllisesti vähintään kerran vuodessa per asiakas. Eli jos sä olet ollut 10 vuotta asiakkaana, niin sä olet antanut jo 10 puhelinhaastattelua. Tässä oli ainakin se tavoitetila. Silloinhan me aika hyvin ymmärretään asiakaskohtaisesti, että mihin suuntaan se yhteistyö on kehittynyt ja pystytään jopa ennakoimaan sitä niiden suullisten palautteiden perusteella, että tuleeko tämä asiakas pysymään vai lähtemään. Tuleeko se ehkä ostamaan lisäpalveluita. Ja siinä mulla oli niinku sit haaveena, että viedä se niinku tekoälyn avulla semmoiseen personoituun asiakaskokemukseen, että me pystytään oikeasti kommunikoimaan ja palvelemaan sitä asiakasta just sen pohjalta, mitä se on niinku meille vastannut eri kyselyissä. Et kun mä tutkin tosi paljon myös siinä, että mä en tehnyt vaan tämmöistä niinku tekstin analysointia, vaan myös kävin läpi niitä numeroita ja miten ne numerot, eli kun annetaan arvosana, että suositteletko 0-10, niin miten se vaikuttaa siihen asiakaslojaliteettiin. Ja loppujen lopuksi sillä oli paljon pienempi merkitys kuin niillä avoimilla palautteilla. Että niin kuin keskimäärin asiakas antaa 8, mutta ei se tarkoita sitä, että se on tyytyväinen tai että se on tyytymätön. Suomalaiset vaan on semmoiset, ei ne anna helposti sitä 10, mutta kyllä ne sitten antaa niitä huonoja arvosanoja, jos ne on tyytymättömiä, mutta sekään ei tarkoita vielä sitä, että ne saattaa lähteä. Yleensähän siinä käy niin, että sanat huono arvosanan, sen jälkeen sä saat parempaa palvelua, koska susta halutaan pitää kiinni, ja sitten niin kuin fokus menee yleensä aina just niihin, jotka on antanut niitä huonoja arvosanoja, vaikka todellisuudessa suurin osa asiakkaista on niitä keskitien kulkijoita. Ja tästä toi on aika iso johtamisen ongelma myös monissa organisaatioissa, jotka käyttää NPS-mittarina, että ne keskittyy vain niihin, jotka antaa huonoja arvosanoja, ja sitten ne suuri massa, joka yleensä on kuitenkin niitä 7-8, ja voi olla jopa, että niitä suosittelijoita on yhtä paljon kuin niitä kriittisiä, niin sitten niihin ei keskitytä ollenkaan, vaikka ne on ne, jotka tuo rahan niin kuin taloon vielä huomennakin. Niin joo, mutta tämä oli pitkä pohdinta siitä näytetyöstä, mutta niin mun piti antaa 2 krediittiä, eli mikä sai mut innostua tekoälystä, niin oli ensinnäkin tuo Antti Merilehdon Tekoäly nyt podcast-sarja, en tiedä tehdäänkö sitä enää, ainakaan Spotifyssa ei enää ole niitä ensimmäisiä tuotantokausia, mutta se alkoi mun mielestä 2019, että mä kuuntelin ne kaikki jaksot ja mä jopa käytin niitä lähteenäkin mun opinnäytetyössä, koska oli niin vähän kirjallisuutta niin kuin moderneista tekoälyratkaisusta, mutta hän kävi sellainen sitten läpi erilaisia tämmöisiä pokkeja, mitä ne on tehnyt. Ei välttämättä hän ole tehnyt, mutta hän kävi haastattelemassa eri tahoja. Ja sitten toinen oli Elements of AI-verkkokurssi, joka oli Helsingin yliopisto ja Reaktorin silloin tekemä. Mä en tiedä, kenen omistama se on nykyään, mutta se oli semmoinen, mikä sitten avasi mun silmät, että okei, tästä tekoälyssä on kyse. Et loppujen lopuksi tämä on matematiikkaa, tämä on tilastotieteitä, tämä on kielitieteitä. Ei tämä ole mitään mystistä niin kuin jotain, mitä ei voisi ymmärtää. Tämä on Kyllä. Todennäköisyyslaskentaa käytännössä. Oli jo hyvä pointti. Mäkin yliopistossa kävin tuon Elements of AI, eli käytännössä on tosi hyvä paikka siihen, jos haluaa ymmärtää vähän niin kuin syvemmin, mistä siinä tekoälyssä on kyse, että mitä niin kuin koneoppiminen, neuroverkot ja tämän tyyppisiä asioita siihen liittyy. Toki niin kuin ne generatiivisen tekoälyn käyttämisen aikakaudella ja sen tuomismahdollisuuksissa se ei ole aina niin relevanttia edes ymmärtää, miksi asia toimii niin kuin toimii. Jos ajatellaan vaikka nyt Exceliä, niin se ei ole niin kuin mielekästä ihmisen näkökulmasta se, että miksi Excel tekee niitä asioita, kun sen tekee, tai miten se Volvo on nyt rakennettu siellä liukuhihnalla. Tärkeämpää on osata ajaa sitä Volvoa kuin sitä, että sä tiedät, minkälaisessa härvelissä se runko on rakennettu, tai miksi se ajotietokone nyt osaa, tai miksi siinä on peruutustietokone, tai muuta vastaavaa. Eli se käyttö on niin kuin merkittävintä, ja tästä tuli paljon hyviä juttuja kyllä ehdottomasti, ja me ehkä nyt mennään tuonne just tässä podcastissa, pyritään syventyä nimenomaan tähän generatiivisen tekoälyn käyttöön ja niihin mahdollisuuksiin, mutta toi Elements of AI on, jos haluaa niin kuin vähän päästä pintaa syvemmälle siinä niin kuin perusoppimisessa, niin se on hyvä lähtökohta semmoiseksi aika kevyen kynnyksen oppimismatkaksi, koska ihmisillä on myös haasteita siinä ehkä tekoälyn ymmärtämisessä ja käytössä myös se, kun ei ymmärretä ja halutaan, ihmisillä on semmoinen tiedon jano
tietyllä tapaa usein ymmärtää asioita. Jos jotain ei ymmärretä, niin siihen tulee semmoinen vastareaktio. Ja nyt tekoälyssä on aika paljon sitä vastareaktiota ihmisillä ihan vaan siitä syystä, että sitä ei ymmärretä. Joo, mä oon ehdottomasti samaa mieltä ja suosittelen sitä kurssia. Se on edelleenkin saatavilla ja se on ilmainen ja muistaakseni siitä saa jopa ihan opintopisteitäkin, että jos joskus jonnekin hakee opiskelemaan, niin voi olla, että saa jonkun kurssin hyväksi luettua sen jostain. Ja heiltähän on tullut muuten itse asiassa myös jatkokursseja, muun muassa toi Building AI, eli rakennetaan tekoäly, mutta täytyy sanoa, että mä en ole sitä käynyt. Se taisi tulla tänä vuonna. Ja, joo. Joo, se on ehdottomasti, jos kiinnostaa enemmän niin kuin mennä sieltä niin kuin appipuolelle tai rakentaa niitä omia tekoälyratkaisuja, missä on siis sitten ihan älyttömän isoja niin kuin rahallisia bisnesmahdollisuuksia on kyllä, niin siellä niin kuin niiden ratkaisuiden rakentaminen on kyllä niin kuin tulevaisuutta, mutta myös tosi paljon potentiaalia on sitten ihan vaan siinä päivittäisessä käytössä ja olemassa olevilla äpeillä, kuten vaikka nyt ChatGPT, ja se on se niin kuin, ehkä viime kädessä se haaste, mitä me molemmat pyritään ratkaisemaan, että ei saataisiin nämä ihmiset nyt innostumaan ja käyttämään sitä ja näin. Ja sitten tullaankin nyt ehkä siihen, niin kuin, jos kuulijat on edelleen paikalla, niin mennään siihen päivän pihviin ja niihin aiheisiin, että yksi sellainen kysymys, mikä meitä molempia kiinnostaa, ja pyritään niin kuin löytämään myös niitä syitä, että miksi se generatiivinen tekoäly ei ole niin kovassa käytössä, kun se pitäisi olla, ja ehkä niin kuin vielä tästä omasta näkökulmasta sanon, että nyt jos katsotaan nyt vaikka jotain LinkedInia tai muuta vastaavaa, niin sielläkin on sellaisia vähän omia kuplia, joissa monet hehkuttaa ja moni sanoo käyttämänsä sitä aika aktiivisesti, ja varmasti näin voikin olla, mutta se on tosi pieni prosentti niin kuin siitä vaikka kokonaismassasta Suomen työelämässä. Se on ihan häilyvän pieni, joka siellä niin kuin postauksissa näkyy tai ylipäätänsä ihmisten feedeissä, ja jos siellä hehkutetaan, niin ne on yksittäisiä henkilöitä, ei niin kuin kollektiivinen Suomen työmarkkina ja yritykset ylipäätänsä. Eli siellä ei todellakaan ole, niin kuin mä uskaltaisin vähän hatusta revityillä numerolla sanoa, että puhutaan, että 70% ei varmaan ainakaan käytä aktiivisesti tai päivittäin, ja sitten semmoinen top 10% ehkä aidosti sitä käyttää, ja sekin on ehkä 10% niistä, jotka on lähtenyt sitä kokeilemaan ylipäätänsä ja näin, mutta mennään tähän hommaan, että miksi ei ole sitten käytössä, minkälaisia kokemuksia sulla on tästä, että no, tämä on varmasti todella niin kuin monisyinen ongelma, ja mun mielestä tämä on ongelma. No, ensinnäkin on se, että itse asiassa justiinsa luin tuossa viime viikolla tutkimusta siitä, että minkä takia naisilla on 20% niin kuin, tai prosenttiyksikköä niin todennäköisempää, että he ei käytä tekoälyä. Ja siinä taas sitten niin ratkaisu, ja jos nyt ajatellaan tälleen karkeasti, ottaen huomioon, että nykyään tunnustetaan erilaisia sukupuolirooleja, mutta että jos nyt tälleen karkeasti miehiä ja naisia on suurin piirtein puolet, vähän vähemmän, mutta että naisilla niin oli, ja tämä tutkimus tehtiin Tanskassa, se julkaistiin tuossa muutama kuukausi sitten, ja siihen osallistui 100 000, tai siis 100 000 ei tainnut ihan vastata siihen kyselyyn, mutta kuitenkin ne käsitteli niin kuin 11 toimenkuvaa tai tämmöistä työtehtävää. Siellä oli kirjanpitäjiä, markkinointi-ihmisiä, opettajia, ja ne katsoi 5% niin kuin koko Tanskan työvoimasta. Ja jos me nyt ajatellaan, että generatiivinen tekoäly ei välttämättä välittömästi näy niin kuin koko työvoimaan, että Suomessakin on kuitenkin yli 2 miljoonaa työntekijää, mutta niistä semmoista niin kuin tietotyötä tekeviä on suurin piirtein 500 000. Niin naisilla oli se suurin syy, miksi se ei johtunut missään nimessä siitä, että he olisivat ollut jotenkin tätä niin kuin generatiivista tekoälyä tai uutta teknologiaa vastaan, tai että ne ei uskoisi niitä väitteitä tuottavuushyödyistä, vaan se oli se, että heille ei ollut, tai he koki tarvitsevansa koulutusta siihen. Eli he halusivat, että joku näyttää ja kertoo, miten sitä käytetään ennen kuin he käyttää sitä itse. No, tämä nyt ehkä kattaa sitten niinku jo aika ison osan, että jos ajatellaan, että naiset enemmän tälleen näin ajattelee, sitten taas miehillä oli se, että he taas sitten niinku kyllä kaivoista tietoa, mutta ei välttämättä sitten kuitenkaan
siltikään käyttänyt, mutta se oli kuitenkin tosi paljon suurempi se niin kuin prosentti ihan huolimatta siitä työnkuvasta. Ja enitenhän siis tekoäly, generatiivista tekoälyä, ja itse asiassa täytyy täsmentää, että toi tutkimus käsitteli vain ChatGPT:tä, mutta ChatGPT on hyvä työkalu ton vertaamiseen, koska se on ylivoimaisesti, siis sen markkinaosuus on suurin piirtein 50%, ja sitten seuraavan työkalun osuus on 5%, ja sitten se alkaa niinku pirstaloitua. Eli jos joku suomalainen on kokeillut generatiivista tekoälyä, niin se on lähes varmasti kokeillut ChatGPT:tä tai sitten jotain Bing-chattia, eli nykyistä Copilotia, mutta siellä niinku verkkohakukoneessa olevaa ilmaista tekoälytyökalua. Tai sitten tietenkin jotkut, jos sä oot kuvapuolen ihminen tai musiikki-ihminen tai joku muu, niin sit sä oot voinut kokeilla jotain sunua, sä oot tehnyt joku kappaleen tai jotain muuta. Kyllä. Se on joo, ja sitten tietysti jos mietitään, että noita Bing-hakujakin ja Copilotti käytännössä pyörii ChatGPT:n päällä, joten ne on viime kädessä käyttänyt ChatGPT:tä. Ja tuossa on myös se, että se on vähän hankalaa nykypäivän sanotuksessa, että on kokeillut vain ChatGPT:tä tai jotain, tai tietää ChatGPT:n perusteet, koska siis mä koen, että ChatGPT ja tämmöinen generatiivinen tekoäly, mun mielestä parhaat on niin ChatGPT ja Claude niin kielimalleista, mutta oli miten oli, niin se on yksittäisen työntekijän näkökulmasta tehokkain työkalu, mitä ihminen voi työssään käyttää niin kuin tietotyötä ajatellen, joten se, että jos niin kuin, mä ymmärrän, että se, että sä sanot, että vain tämä ei ole niin kuin siihen liittyen, vaan mä haluan sanoa niin kuin kuulijoille sen, että se ei ole vain ChatGPT, vaan se on niin kuin parasta, mitä sä voit yksinkertaisesti käyttää. Et suosittelen siihen ehdottomasti lähtemään. Ja tuosta tutkimuksesta nyt sanon vaan tämmöisellä mututuntumalla, että ei tarvitse liekkeihin heittää, kun näin sanon, mutta ehkä semmoinen yksi, mikä voi olla syy tähän, että naisilla on sitten haasteita lähteä siihen käyttöön, ja näin on siis ehkä se, että miehet tutkii kaikkein vähän irrelevanttia tietoa välillä, siis silleen, että me katsellaan jotain YouTubesta, että miten tiedätkö, joku nosturi rakennetaan ja tällaista. Mä oon huomannut vaan siis pieniä eroja tässä, että mihin mä käytän aikaa. Meitä kiinnostaa, miten asiat toimii ja mikä siellä on niin kuin taustalla, ja ollaan kiinnostuneita vähän teknologiasta ja laitteista ja tämän tyyppisestä, niin se on tämmöinen uutuus, mitä miehet helpommin sitten menee tutkimaan. Eli kyllä naiset ihan varmasti ja tunnistaakin ne hyödyt, mutta ehkä ei olla sitten niin kiinnostuneita siitä, mutta haluttaisiin ne hyödyt kyllä, mutta se ei tule silleen luontaisesti se niin kuin uteliaisuus tätä asiaa kohtaan, ja haluttaisiin ne hyödyt, ja siinä tilanteessa niin ehdottomasti tulee se koulutuksen tarjoama niin kuin mahdollistaja siihen niin kuin innostumiseen, koska se ei välttämättä nyt sieltä niin kuin ihan omasta arjesta syty. Ja tässä onkin se kysymys, että oli nyt mies, nainen tai muunsukupuolinen, niin ne, jotka on käytännössä tekoälyä lähtenyt hyödyntämään ja hyödyntää sitä nyt jo hyvin, niin sukupuolesta riippumatta se on lähtenyt sieltä omasta innostuksesta tällä hetkellä, jotka niitä tehokkaimpia siinä käyttäjiä on, ja niillä onkin ihan mieletön niin kuin etumatka. Niistä nyt pitäisi olla lähteitä ehkä, mutta esimerkiksi oliko se Ethan Mollik, joka on meillä molemmilla aika hyvin seurannassa, niin just tästä kyllä niin kuin on kovaan ääneen maininnut juuri, että ne joilla se tekoäly on kovassa käytössä ja on siellä oman oppimisen kautta lähtenyt siihen messiin, niin niillä on ihan merkittävä niin kuin etu täällä työmarkkinoilla ja niin kuin siinä osaamisessa, että siinä on niin kuin valtava gäppi. Pelkästään siis se, että on ihminen, joka on vähän kokeillut, ja ihminen, joka ei ole kertaakaan edes jaksanut kokeilla, niin siinäkin on ihan valtava gäppi. Ja sitten niiden, jotka käyttää vähän ja on oikeasti aktiivisesti käyttänyt, se on ihan niin kuin uskomaton se monttu, koska siis miten mä koen asian on se, että suurin haaste tekoälyssä on se, että ei tiedetä, mitä ei tiedetä, eli kun sä avaat ChatGPT, niin ihmisille tulee semmoinen olo, no mitäs tällä nyt pitäisi tehdä? Kyllä, se on justiinsa näin, ja tuossakin vielä täytyy toi tutkimus, toi tanskalainen, joka mun mielestä Tanska on kuitenkin aika lähellä Suomea, että me ollaan nyt Pohjoismaita ja tämmöinen demokratinen, tasa-arvoinen maa, että mun mielestä näitä on niin kuin
hankala on se, että näitä esimerkiksi tutkimuksia, joissa aina todetaan, että tuottavuus paranee tai tekoälyt muuttaa sitä, tätä ja mutta että siinä on aina tosi tärkeää tunnistaa se konteksti, että jos se on vaikka eteläisestä Aasiasta, niin se on ihan erilainen niin kuin työkulttuurina, kaikki niin kuin, taas jossain Intiassa, Britanniassa on niin kuin luokkayhteiskunnat ja muuta, että ne on hyvin erilaisia, niin kuin, se ei ole aina edes kiinni siitä, että onko sulla mahdollisuus käyttää teknologiaa, vai mitkä on sun mahdollisuudet työelämässä muutenkin sun taustasta johtuen, kun taas Suomessa niin kuin, periaatteessa kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet, meillä on maksuton koulutus ja niin poispäin. Mutta tuossa, niin kyllähän tuossa, niin tämä ei ollut vaan niin sukupuolikysymys, vaan kyllä se työn kuva myös paljon vaikutti. Eli jos sä olit koodari, niin sä käytit paljon enemmän, olit käyttänyt ChatGPT:tä sekä niin kuin kokeillut sitä, että käyttänyt sitä töissä, jos sun työtehtävä oli vaikkapa koodari tai sitten journalisti, eli toimittaja tai markkinointi-ihminen. Mutta sitten kun se työnkuva olikin toimistoassistentti, kirjanpitäjä, tilintarkastaja, tämän tyyppisiä rooleja, jossa ei ehkä niitä ilmeisiä hyötyjä niin kuin tunnisteta. Ja ilmeisimmät hyödyt on tietenkin se, että kun ChatGPT pääsääntöisesti kuitenkin käyttäjille tuottaa jotain tekstiä, niin silloin jos sä teet tekstiä työkseen niin kuin toimittaja tai markkinointi-ihminen, niin totta kai sä ymmärrät heti, että hei, tästähän on hyötyä mun työssä. Mutta sitten jonkun, joka tekee hyvin erilaista työtä, jos vaikka pyörittelee numeroita niin kuin suurimmassa osaksi työpäivästään, niin se voi olla vaikeampi ymmärtää, että miten minä voisin hyödyntää. Mutta tässä tullaankin ehkä siihen, että jokaisen pitäisi niin kuin tunnistaa niitä omia vahvuuksia ja heikkouksia ja sitten se oma niin kuin työn kuva, että mitä sulta oikeasti odotetaan, mistä sulle niin kuin maksetaan, mikä on se arvo, mitä sä tuotat. Ja pystyt sellainen tavalla sitä arvoa lisäämään, että jos sun arvo on vaikka analysoida tilinpäätöstietoja, niin kuin vaikka joku taloushallinnon neuvonantaja, ja sen perusteella sitten vaikka konsultoidaan ja antaa niin kuin ohjeita asiakkaille, eli yrittäjille tai toimitusjohtajille, niin voikin olla, että sulle tärkeämpää on löytää sitä aikaa lisää, jotta sä voit tehdä niitä laadukkaita analyysejä. Toki sä voit hyödyntää niin kuin tekoälyä pelkästään niiden analyysien tekemisessä, sen datan niin kuin käpistelyssä ja havaintojen löytämisessä, mutta entä jos siellä on niitä semmoisia työtehtäviä, joissa sä et olekaan parhaimmillaan, esimerkiksi vaikka sähköpostien kirjoittaminen. Mä oon nähnyt yli 1000 ihmistä, kenen kanssa mä oon tehnyt töitä tässä 17 vuoden aikana, niin oikeasti jotkut käyttää jopa tunnin yhden sähköpostin niin kuin muotoiluun. Ja jos sä voit sen tehdä niin kuin minuutissa, niin mietit, että sulle se 59 minuuttia siihen oikeasti niin kuin arvokkaaseen työn tekemiseen. Että nämä on niin kuin, usein ehkä ylein katsotaan semmoisia työtehtäviä, jotka on näennäisesti helppoja, mutta johon kuitenkin tuhraantuu sitä aikaa ihan tuhottomasti. Toinen voi olla, mä sanon vielä tänne, että toinen voi olla vaikka se, että entäs sitten ne asiakaskohtaamiset, osaat sä olla niissä niin kuin hyvää, että joku kirjanpitäjä voi olla erinomainen numeroiden kanssa, mutta se ei välttämättä, ja tässäkin on poikkeuksia, mä oon tavannut hirveästi todella sosiaalisia kirjanpitäjiä, jotka on paljon niin kuin taidokkaampia ihmisten kohtaamisessa kuin minä, mutta kuitenkin voi olla, että heidän vahvuudet, heidän persoonallisuudet ja muut on muualla kuin vaikkapa myymisessä. Että jos sun pitäisi myydä sille vaikka asiakkaalle siinä, te olette vaikka tekemässä tilinpäätöstä, sun pitäisi siinä yrittää myydä sille lisäpalveluita. Niin mä voin sanoa, että moni kirjanpitäjä ei lähde myymään siinä lisäpalveluita, vaikka sieltä kukaan olisi myyntijohdosta sanonut, että meidän pitää nyt saada nykyasiakkaille myytyä lisää palveluita. Mutta ChatGPT:n avulla ne vois opetella semmoisia itselleen luontavia tapoja, tuoda esille niitä uusia palveluita, joista sille asiakkaalle voisi olla arvoa ja hyötyä. Kyllä. Jokainen voi löytää omasta työstään. Mä en tiedä, halutaanko me keskustella siitä lääkäriesimerkistä nyt vai myöhemmin? Se on aika mielenkiintoinen. Otetaan vähän myöhemmin. Tämä oli tämmöinen cliffhanger. Joo, keskustellaan vähän lääkäreistä, mutta tuossa on ehdottomasti just se, että ne ilmeiset ihmiset katsoo aika siitä ilmeisestä, että onko se niin kuin, no minä en tee tekstiä päivittäin tai jotain, mutta jos mietitään nyt sit tietotyö- tai asiantuntijatyötä tekeviä ihmisiä, niin joo, heillä on näitä core-juttuja, mistä heille maksetaan rahaa, mutta sit jos mietitään sitä niin kuin päivittäistä tekemistä, niin
siellä on erilaista sekasotkujen selvittämistä, pitää käsitellä sitä tekstiä, pitää etsiä tietoa, mahdollisesti analysoida dataa, meidän pitää ratkaista ongelmia asiantuntijatyössä tai jos sä oot yrittäjä tai myyjä tai muu vastaava, niin sehän on jatkuvaa tiedon etsintää ja ongelmien ratkaisua. Sä yrität myös vahvistaa itselle sitä näkemystä, että sä nyt toimit oikein, tai jos sä tarvitset apua, niin ihmiset roikkuu tuolla jossain Teamsissa odottamassa, että heidän joku kollega vastaa, kun se on palaverissa, ja sitten ei mikään niin kuin etene, ja niin kuin, käytännössä yksi semmoinen hyvä lähtökohta tekoälyn käyttämiseen on aina se, että jos sä tarvitset apua, niin sieltä saa aina apua. Eli niin kuin, ei pidä sotkea sitä just aina siihen, niin kuin, että se ei ole niin kuin hakukone, vaan se on apukone käytännössä enemmän. Joo, hyvä sana. Eli se on aina apuri, ja mä oon tuonut sitä niin kuin myös esiin, että jos ajatellaan tämmöisiä toimitusjohtajia isoissa firmoissa, niillä on assistentti johonkin juttuun, siitä syystä, että ne assistentin tehtävät tai assistentin tehtävä on käyttää aikaa niihin, mikä olisi sen toimitusjohtajan ajankäytöllisesti järkevää. Eli sillä on tärkeämpiä työtehtäviä kuin tarkistaa sen vaikka tuleva puhe, joka se pitää jossain, tai joku esitelmä tai jotain muuta vastaavaa. Ja nyt myös niin kuin näillä assistenteilla voi olla assistentti. Se voi olla, että silti näitä assistentteja on, mutta se pystyy tekemään niitä työtä paljon tehokkaammin. Ja se on sitten taas sitä, että mietitään, mikä sen työnkuvan arvo ja mihin sitä aikaa pystyy paremmin käyttämään. Eli se on, kun puhutaan tästä generatiivisesta tekoälystä, niin se käyttökohteet on aivan valtavasti, ja totta kai jokaisella työntekijällä ja ihmisellä on sitä aina vähän sitä omaa vastuuta miettiä sitä oman työn näkökulmasta, että miten tätä pystyy kehittämään. Ja se iso haaste on siinä, että ei olla vaan tietoisia. Mä oon kymmeniä kertoja käynyt ihmisten kanssa, että tiesit sä, että sillä voi tehdä näin, ja sitten on semmoinen hölmistynyt ilme, että ai jaa. Ja se on vähän semmoinen, että tekisi mieli nyt taluttaa kädestä se koneen ääreen ja näyttää sille, että näin se tehdään, onpa vaikeaa, oliko vaikeaa, ei ollut vaikeaa, tee näin. Ja sitten kun ihmiset alkaa käyttää, niitä käyttökohteita tulee enemmän. Mäkin käytännössä mun oppiminen on perustunut siihen, että mä oon innostunut asioista ja sitten mä jatkuvasti kehitän. Kaikillahan ihmisillä ei ole aikaa tehdä minun työtehtäviä, eli opetella jatkuvasti vain uusia tekoälyjuttuja niin sanotusti, mutta sen takia me koulutetaan ihmisiä, että ihmiset ei tarvitse niihin käyttää aikaa, koska siitä ei makseta heille rahaa, että opettelee. Mutta tässä on se just se hyvä pointti, kun sanoit tuosta tunnin sähköpostin kirjoittamisesta, niin ei mikään firma myöskään halua maksaa ihmisille rahaa siitä, että ne kirjoittaa siitä 37,5 tuntia, kun on viikossa duunia, niin siitä menee 8 tuntia 10 sähköpostin kirjoittamiseen, minkä sä voisit tehdä. Eikä kukaan halua myöskään. Pointti on se, että me ei olla nyt silleen, että sä haluat viedä nyt multa työpaikan. Ei, vaan säkään et halua käyttää siihen tuntia. Se on ihan kamalaa kirjoittaa tunti yhtä sähköpostia ja ei pääse niinku siitä eteenpäin. Esimerkiksi jollain voi olla haaste, niin kuin itsellä vaikka aina kun pitää jotain kirjoittaa, niin mä tuijotan tyhjää Wordia tai tyhjää jotain, mä joudun prosessoimaan sitä tietoa päässä, että mitä mä lähden kirjoittamaan, niin tekoälyn avulla sä pääset heti käyntiin, ja sulla on vaikka nyt oma customi kirjoitettu, tehty, millä sä sähköposteja voit rämpäyttää, niin se menee muutamassa sekunnissa, niin sit lähdet aika semmoille lounaalle, tai pysteet tärkeimpiä hommia, tai mitä, että se on ihan se, henkilökohtaisesti se on sama, että miten sitä aikaa käytetään ja miten se yrityksessä asennoidutaan siihen sitten, mutta käyttäkää nyt Herran Jumala. Kyllä. Tästä varmaan me ei ehkä tässä jaksossa mennä siihen, mutta päästään tämmöiseen syvällisempään ongelmaan, että työtä mitataan edelleenkin tunneissa. Eli ihmiset saa palkkansa siitä, että ne on 37,5 tuntia viikossa töissä huolimatta siitä, että mitä ne saa siinä aikaa. Toki on paljon poikkeuksia, on myyntityötä tekeviä, joilla on yleensä ehkä tyypillisesti vaikka B2B:ssä niin jonkunlainen pohjapalkka ja sitten provisiopalkka siihen päälle. Mutta kuitenkin vaikka myyjätkin on niin kuin B2B-myyjät, sitten on niin kuin, ei saa sekoittaa myyjiä ja sitten niin kuin vaikka kaupan kassaa, joka taas sitten hänellekin maksaa sitten tunneista. Se on ihan sama paljon siitä liikkeestä tehdään myyntiä siinä päivänä. Ja sitten on tietenkin erilaisia tulospalkkioita, mutta harva on töissä niin kuin niiden tulospalkkioiden varassa, vaan se on kuitenkin se peruspalkka, joka määrittelee sen, että mitä sun pitää saada päivän aikana valmiiksi. Ja tästä sitten, tietenkin päästään siihen, että kun tekoäly alkaa jossain vaiheessa viemään enemmän työpaikkoja, niin sun pitääkin saada enemmän aikaan siellä, jotta sä saat pidettyä sen työsi. Ei tommosia
tunnin sähköpostin kirjoittamisia. Varmaan on jotain poikkeuksia. Jossain tapauksessa, jos olet kirjoittamassa vaikka EU-parlamentti jotain tärkeitä dokumenttia, niin voi olla, että se tunti on hyvin käytettyä aikaa, mutta jos olet lähettämässä asiakkaalle tai yhteistyökumppanille jotain viestiä, jos sä tiedustelet jotain yksinkertaista asiaa, mutta vaan et ole tottunut siihen ja se on sulle uusi tilanne, niin totta kai kannattaa käyttää. Mutta sitten onhan noita muitakin syitä, miksei tekoälyä käytetä. Varmaan just kun me tätä suunniteltiin, kirjattiin ylös näitä erilaisia syitä, niin yksi on tietenkin tämä, että ei hyväksy sitä muutosta, että tässä on oikeasti tarve nyt kehittyä. Kyllä, kyllä. Onko sulla siitä jotain, mitä haluaisit sanoa? Joo, ehdottomasti, että niin kuin se on yksi semmoinen, niin kuin, mikä tulee myös aika monilta jopa sellaisilta, jotka ei edes käytä tekoälyä niin paljon tai juuri ollenkaan, niin tunnistaa tavallaan sen siis semmoisen, niin kuin paljon puhutaan pelosta, mutta se nyt ei välttämättä ole sitä niin kuin edes pelkoa, vaan se on semmoista, että niin kuin se vaatii kuitenkin vähän taas sit sinne niin kuin epämukavuusalueelle menemistä, mutta vähän niin kuin asioiden muuttamista, ja muutoksessa on aina vastarintaa. Se on ollut aina maailman historian alusta ja loppuun. Se ei tule sinänsä muuttumaan, mutta niin kuin nyt kun tämä etenee ihan valtavaa vauhtia, tämä niin kuin tekoäly ja teknologia, niin voi niin kuin jäädä rannalle ruikuttamaan, että minä en toivoisi, että näin tapahtuu, mutta joka tapauksessa tapahtuu. Ja nyt mä tuossa itsekin taisin postata vähän siitä, että niin kuin, minkä mä koen kuitenkin tässä niin kuin tekoälyn aikakaudella, siis semmoinen elinikäinen oppiminen ja se niin kuin oikea kiinnostus ja kokeileminen on paljon tärkeämpää kuin mikään melkein työelämän niin kuin työntekijän tai ihmisen niin kuin ominaisuuksista, koska niin kuin, viikoittain saattaa tulla uusia, tai sanotaan nyt, ehkä se ei ole relevanttia jokaiselle ihmiselle viikoittain tutkia näitä, mutta tulee niin paljon uusia tapoja tehdä asioita, joka on vaan niin no-brainer jokaisen työntekijän näkökulmasta, että tämä on ainut tapa, miten asiaa kannattaa tehdä. Eli kyse on niin kuin enemmänkin siitä, että tehdään asioita fiksummin ja mennään siihen näkökulmaan, että mikä on siihen ajankäytöllisesti järkevää. Ja muutoksissa on sitten just siinä, että pelätään vaikka sen oman työpaikan menettämistä tai niin kuin sitä, että yksi haaste saattaa olla, että koetaan, että oma osaaminen, sen arvo vähenee ja sitten piiloudutaan jonkun negatiivisuuden taakse ja korostetaan jotain. No mediassa tulee aina sitten näitä, että se teki taas virheen. Ehkä vähän vähemmän nyt kyllä ollut, koska ei ole ollut mahdollisuuksia medialla sanoa, että tekoäly on tehnyt, että viimeisin on ollut varmaan tämä mansikkavirhe, mikä nyt muuttui, että kun ei osannut sanoa, että montako R-kirjainta on mansikassa, ja nyt mä sitten mietin, että onko se tarkoituksella ollut ChatGPT joku tämmöinen kikkakin, kun se on Strawberry, tämä uusi modelikin ja näin, mutta niin kuin, aika vähän tullut siis sellaisia niin kuin, enää mitään, että ei voi luottaa, että tekee vaan huonoa. Totta kai hallusinointia ja muu vastaavaa aina löytyy, mutta jos mennään nyt taas takaisin siihen core-ongelmaan, niin kysehän tässä tekoälyssä ei ole niinkään edes siitä teknologiasta, koska tekoälyssä ei ole mitään uutta, vaan merkityksellistä on siinä, että miten tämä maailma muuttuu, miten työt muuttuu ja mikä pitää tarkastella, että mikä on se minun ajankäytöllisesti järkevä asia. Eli A-kirjaimien näpyttely näppäimistöllä ei ole kenenkään ihmisen se niin kuin asia, mistä halutaan maksaa. Ja vielä mitä mä tuossa mainitsin aikaisemmin, että se, että yrityksethän haluaa palkata ihmisiä siihen, että ratkaistaan ongelmia. Eli yritys viime kädessä ratkaisee ongelmia, totta kai maksimoi tuottoaan osakkeenomistajille, mutta mukavampi näkökulma on just siinä, että se ratkaisee jotain ongelmaa ja ihmiset, asiakkaat haluaa maksaa siitä. Ja yritykset haluaa maksaa työntekijöille, jotka on kyvykkäitä auttamaan näiden ratkaisuiden tai näiden ongelmien ratkaisemisessa. Eli nyt kun on paljon järkevämpiä ja parempia keinoja toteuttaa asioita, niin sitten tässä tulee jossain vaiheessa sellainen muutos, että jotkut asiat yksinkertaisesti vanhenee myös oikeasti. Eli joku osaaminen ei ole enää niin tärkeää. Ja sen takia jokaisella yksilöllä on myös vastuu se, että lähtee tutkimaan sitä omaa osaamista, että mikä on se mun juttu, mitä mä tuon tähän työelämään niin, että mitä mä ulkoistan tekoälylle ja mikä on se mun kilpailuetu itsessäni, mutta se tekoäly tulee olemaan jokaisen rinnalla ja tulisi olla vähän silleen tuhmasti sanottuna halusi tai ei. Kyllä. Joo, toi elinikäinen oppiminen on semmoinen, mitä voi olla varsinkin, jos on pitkä aika siitä, kun on viimeksi opiskellut, niin vaikea ymmärtää.
mulla tämä on jotenkin ollut tosi luontaista, että mä oon käytännössä koko työurani ajan opiskellut jotain muuta. Oli niin kuin erikoistumistutkintoista, mulla oli jatkotutkintoa, mä oon käynyt paljon erilaisia kursseja. Monista mä en maksanut edes mitään, että mä oon löytänyt niitä ilmaisia ihan hyviä ja osa on sitten ostanut. Ja ehkä se on vaan, tämä voi olla ihmistyyppikysymyskin, mutta mä itse saan eniten niin kuin motivaatio siitä, että mä opin uutta ja mä kehityn ihmisenä. En vain niin kuin siinä omassa työssäni, vaan niin kuin kyllä laajennan sitä osaamista. Ja ehkä tämmöinen niin kuin asenne olisi aika tärkeä tulevaisuudessa, että ei pohjaa siihen, mitä on niin kuin joskus 20 vuotta sitten korkeakoulussa tai ammattikorkeakoulussa tai ammattikoulussa, missä nyt sitten onkaan töissä, niin oppinut, niin vaan että jatkaa sitä. Eikä se, mä luulen, että tämä tulee muuttaa aika paljon myös sitä, miten me nähdään, niin kuin, mikä on, niin kuin, minkälaisen koulutuksen merkitys on tärkeää. Että voi olla, että jatkossa niin korkeakouluopinnot tai jatko-opinnot ei enää ole yhtään oleellisia, vaan se, että miten nopeasti pystyy ottamaan niin kuin uusia teknologioita, uusia työkaluja käyttöön omassa työssään niin, että se tuo enemmän arvoa kuin ilman, tai niin kuin, että ilman niitä niin kuin käyttämättä. Joo, ja sitten tietenkin, kyllähän tässä yksi kans semmoinen iso este, minkä takia, no toi tietenkin tuli toi koulutus, mutta on tietenkin sitten ihan niin kuin johtajat, että jos sitä kielletään, siihen ei kannusteta, sitä ei nähdä hyvänä, ja johtajilla varmaan monella voi olla myös itsellä just tämä ongelma, että kun heillä ei ole aikaa opetella mitään uutta, kun kaikki työpäivä on sullottu täyteen palavereita tai ihmisten niin kuin ongelmien ratkaisuun, jonka siellä tehdään pitkää päivääkin, niin ei itse käyttää sitä työssä, niin on niin kuin mahdotonta ymmärtää, että mitä se ChatGPT voisi jollekin työntekijälle tuoda, kun ei välttämättä edes ymmärrä, mitä se työntekijä käytännössä tekee päivän aikana. Ymmärtää niin kuin sen tittelin ja ehkä ne, että mitä pitäisi saada aikaa, mutta että mihin se aika kuluu, niin kyllä johtajilla on tietenkin suuri vastuu tässä näin, tai suuri vastuu siinä mielessä, että he voi olla siinä niin kuin jarruna siinä organisaatiossa, että ei anneta käyttää, ei luoda niitä niin kuin puitteita. Se ei tarkoita sitä, että kaikille tarvii välittömästi ostaa ChatGPT:n tiimilisenssiä tai Copilottia, mutta pitää antaa niitä niin kuin mahdollisuuksia kokeilla turvallisesti. Silleen, että antaa tarjota se perus niin kuin ohjeistus ja koulutus niin, että ihmiset saa siitä heti jotain irti ja että ne uskaltaa käyttää sitä turvallisesti niin, ettei tarvitse pelätä sitä, että nyt mä tässä jotain paljastan jotain yrityssalaisuuksia tai asiakkaiden tietoja. Että se on kuitenkin yllättävän, niin kuin sä sanoit tuossa noin hyvin, että maalaisjärjellä pääsee tosi pitkälle, mutta pari askelta siihen vielä lisää, niin se on varmasti turvallista. Kyllä, siis se on ehdottomasti näin, että maalaisjärjellä pääsee tosi pitkälle ja sitten se tietämättömyys aiheesta aiheuttaa sellaisia niin kuin yrityksissä näitä epämääräisiä pelkotiloja, mutta myös se justiinsa, kun ei tiedetä, mitä sillä voi tehdä, niin se tekee sen, että ajatellaan vaan sitä sieltä negatiivisen näkökulmasta. Että kyllä me niinku, taas lainataan vähän Ethan Mollikkia, se on hyvä auktoriteetti tässä tekoälygameissa myös tälle globaalisti, niin se painotti myös sitä, niin kuin, että C-tahdon johdon, niin kuin, ei voida vaatia tiettyjä asioita, että jos se johto ole myös tietoinen näistä asioista, eli niin kuin jokaiselle johtajalle pitäisi niin kuin melkein pakottaa jonkunlainen koulutus tähän ihan vaan sen takia, että ymmärretään niitä mahdollisuuksia. Kyllä me niin kuin johtoa niin kuin vastuutan myös monissa organisaatioissa siihen, että niin kuin tarjotaan niitä resursseja. Mä oon huomannut, no totta kai sitten on, jos puhutaan isoista globaaleista ja sitten pienemmistä yrityksistä, mutta on muutamien yrittäjäystävien kanssa vähän erikokoisia yrityksiä ollut, toisella pienempiä, toisella parimiltsiyritys, mutta niin kuin siinä yrittäjänä, se voi olla nyt yrittäjä, toimitusjohtaja tai ylipäätänsä johdon henkilö, niin käyttää paljon niin kuin tällaisena niin kuin päätöksenteon tukena ja niin kuin ongelmien ratkaisussa, koska pitää myös johtaa vaikka jotain tiimiä ja ei ole välttämättä niin tietoinen joistain asioista, niin tekoälyn avulla sä pystyt opettaa itseäsi siitä aiheesta, sä pääset paremmin siihen kärryille, sä pystyt vähän paremmin sparraamaan niitä ajatuksia, että mitä sä veisit vaikka sitten työntekijöille tai muuta vastaavaa, niin se on ihan niin kuin sellainen game changeri, koska sit voi olla myös kiireisissä organisaatioissa johtajat on silleen just ei kerkeä auttaa, kun pitää sutia jonnekin palaverista toiseen, tukkaputkella juoksee tuolla joku keskijohto ja näin, ja pitäisi vähän jeesata kavereitakin tässä, mutta ei ole aikaa, niin no ylipäätään se, että
työntekijöillä olisi mahdollisuus käyttää sitä tekoälyä paremmin ja ymmärtäisi, miten se voi käyttää, mutta myös sitten, kun tarvii antaa sitä apua ja tukea, niin siinä jos toinen puoli ei tiedä ollenkaan niin kuin tekoälystä, että en mä ole kerennyt tätä käyttää, niin siellä on hirveä sitten myös semmoinen gäppi niin kuin erilaisten mahdollisuuksien syntymisessä, niin kuin ylipäätänsä vaikka sen liiketoiminnan kehittämisen näkökulmasta, että meillä on joku kuukausipalaveri ja joku siellä on sitten perustyöntekijä tietäisi paljon asioista, mutta johto on vaan silleen, että ei kun katsotaan tätä asiaa nyt sitten tuolla keväämällä, kun ei ole nyt aikaa, kun on kaikki paikat tulessa, niin kuin jokaisessa suomalaisessa organisaatiossa tuntuu olevan niin kuin pelkkää tulipaloja, YT-neuvotteluita ja kiirettä, niin kyllä niin kuin, kun puhutaan näin isosta muutoksesta kuin tekoäly, niin se olisi niin kuin hyvin kansalaisvelvollisuus tietää jo edes jonkun verran siitä tekoälyn mahdollisuuksista, ja sitä hyppyä sinne tekoälyn pariin ei tarvitse tehdä niin, että niin kuin nyt jokainen prosessi kulkee tekoälyn kautta, ja nyt me automatisoidaan nämä asiat, ja annetaan kaikille monoa, ja näin. Mä tuossa yhden potentiaalisen asiakkaan kanssa juttelin just sitä, että itsellä on aina se lähtökohta näissä koulutuksissa, ja ylipäätään siinä, mitä mä kerron, ei ole se, että jos nyt sanotaan, että vaikka pienemmässä firmassa pystyy jotain asioita tekemään tehokkaasti, tai jotain sisällöntuotantoja pystyy tekoälyllä tekemään, niin se ei tarkoita sitä, että nyt se graafikko tai markkinointiassistentti pitää välittömästi antaa sille potkut, vaan ei todellakaan, vaan nimenomaan sitä, että miten me pystytään myös vaikka tukemaan sitä tehokkaampaa sisällöntuotantoa, pystyttäisikö me saada siitä markkinointiassistentista vaikka tiiviimpi kokonaisuus meidän strategisiin asioihin, you name it. Sieltä löytyy ihan älyttömästi juttuja, että mä en koskaan ajattele siitä pelkästä tehostamisesta, että nyt kaikille ChatGPT puolet pihalle semmoinen Klarna-esimerkki, vaikka se nyt on vähän eri, se on ollut silleen, että siellähän monotettiin sitten niin kuin tuhansia ihmisiä suurin piirtein, mutta sen puhutaan vähän eri asiasta ja ei ehkä nyt mennä siihen, mutta kyllä johdolla on iso vastuu tässä nyt. On. Johdolla on iso vastuu siinä, että ne antaa organisaatioille yksittäisille ihmisille mahdollisuuden ottaa käyttöön, harjoitella, kokeilla, myös epäonnistua, siis siinä mielessä epäonnistua, että ei välttämättä välittömästi löydäkään niitä hyötyjä siinä omassa työtehtävässään. Mutta sitten kyllä se niinku oppimisen vastuu on kuitenkin jokaisella itsellään, että kyllä sekin on tosi yleistä, että varsinkin isommissa organisaatioissa, että ostetaan joku koulutus, joka on jossain intrassa katsottavissa, mutta sitten käytännössä kuitenkin vaan niinku murto-osa, jos muutamat niinku sadoista ihmistä käy katsomassa niitä videoita, ja sitten vielä, että se menisi niinku käytännön tekemisen tasolle, niin se on kyllä jokaisen pitää itse niin kuin nähdä sitä vaivaa. Se on kuitenkin kyse aina siitä omasta työpaikasta, että haluatko sä, että se vastuu sun omasta tulevaisuudesta on jollain muulla vai sulla itsellä, niin se on semmoinen valinta, joka jokaisen pitää tehdä, että miltä haluaa, että se oma tulevaisuus näyttää. Mulla oli joku pointti, minkä mä ajattelin, että mä olisin tähän vielä sanonut, mutta niin, no joo, ehkä vielä sitten se, että sä mainitsitkin tuossa noin, että voi olla niin kuin organisaatiotasoisia tekoälyratkaisuja, sitten voi olla näitä niin kuin yksilön apureita. Ja usein huomaan, että keskustelussa se on vähän vastakkain niin kuin asettelua, että pitäisikö tehdä tämmöisiä niin kuin koko organisaatio hyödyttäviä juttuja, jotka tuottaa sitten arvoa asiakkaille tai henkilöstölle tai koko niin kuin firmalle, vai sitten panostaa siihen, että jokainen oppisi käyttämään. Mun mielestä ne ei ole vastakohtia, vaan ne on toisiaan täydentäviä. Että mitä enemmän ihmisiä on siinä organisaatiossa, jotka osaa käyttää tekoälyä, jokainen vähän omalla tavallaan ja eri tilanteissa, niin sitä enemmänhän siellä on mahdollisuuksia syntyä niitä innovaatioita myös yritystasolla. Että jos se yritystasoisten ratkaisuiden tekeminen on vain IT-osaston vastuulla, niin se on ihan varma, että ne ideat jää vaan just sille tasolle kuin niiden ihmisten ideat. Mutta entä jos siihen otetaan se loput 95% siitä firmasta, koska ei se ITkään yleensä, niin kuin, ellei se nyt ole IT-alan yritys, niin ITn osuus on vähän sama kuin mä oon ollut markkinoinnissa viestinnässä, että se on marginaalinen porukka siitä koko henkilöstöstä. Niin sitä enemmän niitä ideoita on niin kuin mahdollisuus synnyttää, että siinä vaan pitää sitten varmistaa se, että kaikkien ääni tulee kuuluville ja niitä ideoita niin kuin osataan kerätä ja analysoida ja pohtia, että onko näissä niin kuin toteutuskelpoisuutta. Itse asiassa nyt voisi varmaan hypätä sopivana aasinsiltana siihen lääkärin juttuun, minkä cliffhangerina aikaisemmin heitin, eli luin tuossa Helsingin Sanomien Visiosta muutaman viikon takaisin jutun, missä oli
hyvinvointialueella tämmöinen pilotti menossa, jossa näitä lääkäri- ja potilaan välisiä tapaamisia, eli kun henkilö tulee tapaan lääkäriin, niin nauhoitetaan. Niitä on nauhoitettu ennenkin, että tämä ei sinänsä niin kuin uusi juttu lääkäreillä, mutta niin, että nyt sen niin sanotun epikriisin, eli lääkärin tämmöisen niin kuin diagnoosin kirjoittaakin se tekoäly, eli se kuuntelee sen kahden henkilön välisen keskustelun, litteroi sen ja sen jälkeen tekee sen tiivistelmän, tekee sen ensinnäkin paremmin kuin lääkärit, koska lääkärithän käyttää semmoisia lyhenteitä, sitten ne on pahimmillaan, jos ne kirjoittaa niitä vielä. Kyllä näppäimistöllä kuitenkin kirjoittaa ne nykyään, mutta jotainhan ne saattaa joskus kirjoittaa paperillekin, ja niistä ei saa mitään selvää. Mutta jopa niissä, niin kuin, niissäkin voi tapahtua virheitä, niistä voi jäädä jotain oleellista sanomatta, puhumattakaan, että se osaisi se potilas tai asiakas, niin sen jälkeen niin kuin edes ymmärtää, että mitäköhän tässä nyt on kirjattu minun osaltani ylös, niin se tekee niistä niin kuin selkokielisiä ja ymmärrettäviä, ja sitten tietenkin lääkärin tehtävä on tarkistaa, että ne meni oikein. Ja ne niin kuin lähtökohtaisesti meneekin oikein, että se ei ole iso homma ne tarkistaa, mutta siinä oli laskettu, että lääkäreiltä vapautuisi tuon ratkaisun. Se oli mun mielestä suomalainen firma, joka se ratkaisun on tehnyt. Siinä ei paljastettu, että mitä kielimallia siellä taustalla pyöritetään, onko se ChatGPTn omistajan, eli OpenAIn kielimalli vai joku muu. Mutta se ei ole tässä se pointti, vaan se, että se säästäisi tunnin lääkärien työaikaa. Ja tässä nyt sitten niin lääkärin ei tarvitse opetella yhtään mitään uutta, mutta mitä mahdollisuuksia se niin saattaa tuoda tähän meidän ikuiseen lääkäripulaan, joka on jatkunut ainakin 24 vuotta, muistaakseni ainakin koko 2000-luvun. Ja ei tarvitse mennä niihin kaikkiin syihin, että johtuuko se niin kuin siitä, että meille tarpeeksi lääkärille koulutuspaikkoja vai siitä, että hyvinvointialueilla ja muilla meillä on niin kuin rahat tiukassa vai siitä, että lääkärit haluaa enemmän pitää vapaa-aikaa, mutta joka tapauksessa, jos ne pystyy yhden potilaan hoitaa vaikka, tai itse asiassa tunnissahan ne ehtii hoitaa 4 potilasta ehkä niin kuin lyhyillä vastaanotoilla enemmän päivässä, niin, tai ainakin 3, niin kai heillekin jotkut tauot suodaan siinä potilaiden kohtaamisten välissä, niin kyllähän se parantaa niin kuin ihan koko meidän yhteiskunnan niin kuin hyvinvointia. Tuossa on molempia tarvitaan yritystasoisia ratkaisuja, tarvitaan niin kuin jokaisen omaa osaamista, että ne täydentää toisiaan. Joo, no siis me ollaan ihan samoilla linjoilla tuossa, jos mä palaan tuohon vaikka IT-hen alkuun ja sitten tähän lääkärihommaan, niin justiin se, että tulee helposti mieleen sellainen ajatus vaikka nyt tästä tekoälystä. Joissain organisaatioissa saattaa olla vähän silleen, että jos puhutaan tekoälystä, niin voi olla siellä niin kuin normi-asiantuntijatietotyöläisissä sillä, että no meidän IT hoitelee noita tekoälyjuttuja. Tällainen joku lentävä lause, että ei me olla niin kuin IT hoitaa, ja se on semmoinen, niin kuin, ei hoida, vaan kaikki hoitaa, niin kuin, että se on niin kuin lähtökohtaisesti, vai pitäisi ajatella vaan niin kuin yksittäisen työntekijän näkökulmasta, se on aina vaan apuri, assistentti, haluatko se sen kuuluisan joku, joka auttaa sua näissä asioissa? Kyllä, veikkaisin, että 100% ihmisistä melkein pitäisi vastata, ja varsinkin kun se on semmoinen tosi neutraali, ei edes semmoinen ärsyttävä kollega, joka tulee väkisin neuvomaan, vaan se antaa heti ohjeita, laadukkaita ohjeita ja kehittyy koko ajan, ja mitä paremmin sä tiedät niistä mahdollisuuksista, niin sitä paremmin se sua auttaa. Ja sitten on tämä, niin kun, jos rakennetaan yrityksen palveluita tai niin kun sisäisiä prosesseja ja näin, niin ne nimenomaan täydentää sitä. Ja jos puhutaan nyt tästä vielä niin kun, tavallaan aina tästä muutoksesta ja asenteesta, joka on vähän semmoinen ehkä ärsyttävä näkökulma, mutta sitä se viime kädessä on sitten se, että jos näitä sisäisiä juttuja rakennetaan, niin se kokonaisuus siellä yrityksessä, miten hyvin tekoäly osataan käyttää ja ymmärretään, niin se luo niitä parempia mahdollisuuksia ja sitä foundationia siihen, että niitä uusia innovaatioita syntyy, parempia prosesseja ja muuta vastaavaa, eli sitä ei kannata pienelle porukalle ulkoista tai räplätkää te tuolla tekoälyllä, niin me vedetään ruutupaperilla. Ja sitten jos hypätään nyt tähän niin kuin lääkärihommaan, niin tämä on ehdottoman niin kuin tärkeä pointti just silleen, että jos tunnin päivässä pystyy säästämään aikaa, tässä on totta kai sitten, ei mennä siihen, että niin kuin sanoit, että siinä on isompia asioita taustalla, mutta jos ajatellaan, että tunnit pysyy samoina, ja jos lääkäri pystyy ottaa sitten 2 potilasta nyt vaikka per päivä lisää, niin se on ihan älyttömän iso voitto niin kuin yhteiskunnalle, koska lääkäreitä tarvitaan lisää, ja se on niin kuin äärimmäisen tärkeä ammatti, ja sitten on tietyt tietoturva-asiat, ei mennä niihinkään, niihin löytyy ratkaisut, ja se ei ole tämän keskustelun ehkä niin kuin pääpointti myöskään, mutta sitten myös voidaan ajatella sitä, että niin kuin
kun mä näin jonkun esimerkin, että joku oli jotain pyydellyt joltain, siis tästä oli joku juttu, että joku sairaanhoitaja oli alkanut googlettaa jotain oireita tai jotain, että ei tiennyt juttuja tai muuta vastaavaa, niin mun mielestä se oli ihan ok, että se niin kuin, no siitä tuli se, että voiko potilaan edessä sitä, tätä tai tota, mutta ylipäätään se, että ei kaikki tiedä kaikesta kaikkea. Jos meillä on sitten nämä litteroidut diagnoosit ja lääkäri pystyy tulkitsemaan sitä hommaa, ja jos se on haastavampi vaiva, niin me pystytään myös tekoälyllä sitä analysoimaan sitä niin kuin vastausta ja löytää sieltä potentiaalisesti niitä diagnooseja, ja sen pystyy sen tiedon käymään sellaisesti läpi, että se ei tuo esiin esimerkiksi mitään henkilöstä, niin kuin, nämä on täysin turvassa, vaan perustutaan vain siihen asiaan, mikä siellä on oireena, ja analysoidaan niitä, ja pystytään potentiaalisesti tarjoamaan parempaa niin kuin ratkaisua, tai niin kuin, en ole lääkäri, niin en tiedä näistä niin paljon, mutta pystytään vastaamaan siihen oireeseen paremmin. Ja sitten yhteispelin tehdään lääkäri, ja tekoäly tekee sitten sen diagnoosin. Lääkäri on aina se kunkku, ja niin kuin on aina, se ei koskaan niin kuin, se on aina vain renki, ei isäntä, se tekoäly, niin se ei tee sitä niin kuin diagnoosia tai määrää sitä lääkettä tai tee sitä niin kuin hoitosuunnitelmaa, vaan se voi tukea, että lääkäri, että en ole tota asiaa kyllä miettinytkään, että tämähän voisi olla, että tähän voisi nyt syventyä, että onko tämä mahdollista. Niin taas voi olla parempia niin kuin lopputuloksia. Sehän on niin kuin lopputulos ratkaisee. Kyllä. Itse asiassa tuosta lääkäriesimerkistä niin tämmöinen liiketoimintaan vastaava löytyy mun palkkatöistä, eli Fonectalla niin käydään, oliko se yli 5000 puhelua yrityspäättäjien kanssa, ja ne litteroidaan tällä hetkellä, tai ei litteroida, vaan tiivistetään CRM:ää suoraan. Se ei ole ihan suoraan, vaan se on monivaiheinen prosessi, mutta siinä on just varmistettu sama juttu kuin tuossa lääkäreillä, että jos sä nyt vaikka joku yrittäjä kertoisi vaikka, että on sairastunut ja sen takia joutuu nyt vaikka sitten digimarkkinointia laittaa vähän pauselle, kun ei pystykään tuottamaan sitä palvelua asiakkaille, niin ei sellaisia tietoja tallenneta sen CRM, vaan sinne menee vaan ne liiketoiminnallisesti kriittiset tärkeät tiedot, eikä mitään salaista tietoa, ja sillä tavalla se niin kuin hiljainen tieto ei jää sitten se yksittäisen fonectalaisen päähän, vaan se on koko yrityksen käytettävissä sen asiakkaan hyväksi. Ja niitä puhelutallenteita ei pääse kuuntelemaan, kun hyvin rajattu joukko muutamia ihmisiä. Ja tällä tavalla sitten pystyy kuitenkin niin kuin se tietoturva, henkilöiden tämmöiset sensitiiviset asiat suojaamaan, mutta kuitenkin tuomaan sitä hyötyä. Ja sitten suuri hyötyhän tuossa asiakkaalle se, että hän ei tarvitse kertoa sitä samaa asiaa kahteen kertaan, vielä pahimmissa tapauksissa 2 eri ihmiselle. Että jos on vaikka myyjä ja toinen, joka tuottaa sen palvelun, tämä on aika yleinen tämmöisessä B2B-tilanteessa, että on paljon B2B-myyjiä, mutta sitten joku toinen on se, joka varsinaisesti tuottaa sen palvelun. Ja se kommunikaatio näiden 2 välillä ei todellakaan ole saumatonta. He ei välttämättä edes ole yhteydessä toisiinsa siitä yksittäisestä asiakkaasta. Heille tulee vain työtäskiä, sitten pitää lähteä hoitamaan puutteellisilla tiedoilla, mutta nyt kun sulla on siellä CRM:ssä tismalleen se, että mitä on juteltu, mikä on asiakkaan ongelma, mitä lähdetään ratkaisemaan, niin se vie sen niin kuin ihan uudelle tasolle. Ja sitten taas jos miettii, että siinä tilanteessa se yksittäinen myyjä on käyttänyt vaikka ChatGPT tai se palveluntuottaja, eli toinen niin kuin kollega on käyttänyt ChatGPT, jotta on saanut sen ensiksi sen myynnin tehtyä paremmin, ja se toinen sitten tuottamaan sen palvelun paremmin asiakkaalle. Eli siinä niin kuin tulee tavallaan 2 niin kuin kärpästä yhdellä iskulla, että siinä sitten samaa tekoäly kielimallia hyödynnetään, mutta hyvin eri tavalla. Että se on se organisaatiotasoinen ratkaisu, ja sitten siellä on henkilökohtainen tuki niin kuin käytännössä missä tahansa tilanteessa. Jotain pieniä rajoituksia on, missä ChatGPT ei yleensä suostu auttamaan, ja ne on esimerkiksi vaikkapa tämmöiset laittomat asiat. Voi pyytää sitä tekee pommia, antamaan siihen ohjeita, tai se ei anna sulle terveydellisiä ohjeita. Se voi antaa sulle kyllä vaikka kuntoiluun ja ruokailuun ja nukkumiseen ja yleiseen hyvinvointiin liittyviä asioita kyllä, mutta se ei kerro, että jos sä sanot sille, mulla on vähän tämmöistä niin kuin vaivaa, niin että mikä sun diagnoosi on. Että se voi joskus ehkä se lipsauttaa, mutta lähtökohtaisesti siellä säännöissä on kyllä niin kuin ohjeistettu sitä, että sen ei tule leikkiä niin kuin valelääkäriä, jos näin voisi sanoa. Joo. Ja se on hyvä niin, että siellä on tosi paljon niitä tämmöisiä suojaohjeistuksia, joita tietenkin sitten niin kuin hakkerit ja muut yrittää kovaa rikkoa, että
saisiko sen tekemään jotain haitallista, mutta se on hyvä juttu, että ne on turvallisia. Ne on paljon turvallisempia kuin miltä ne näyttääkään. Joo, tässä on myös, no mä mietin, tuosta tuli yhtäkkiä mieleen tämmöinen, niin kuin, kannattaako meidän mennä tähän niin kuin EU ja USA JNE tähän tekoälykilpailuun sinänsä, että kun on paljon rajoituksia ja muita vastaavia, se on hirveän hyvä asia, että niitä reguloidaan isossa kuvassa, mutta sitten on ehkä EUkin ja vaikka Euroopan näkökulmasta saattaa olla jotain hitautta siihen, että niin kuin vaikka Amerikassa totutaan menemään vähän nopeammin ja kovempaa asioihin ja sitten Euroopassa vähän tullaan aina perässä ja sitten meillä on kaiken maailman säännöt siellä tekemässä juttuja. Et se on sitten aina vähän haasteellista, että tässä tekoälyn kilpailussa olisi niin globaalissa tai sitten vähän pienemmässä niin vaikka Suomen markkinassakin, että niin kuin vähän ihmetellään siellä katsomassa, että mitä tapahtuu. Eli tähän niin kuin, myös on tämmöisiä niin kuin maailmanlopun skenaarioita ja näin, niin niihin ei välttämättä kannattaisi niinkään edes painaa niin kuin aivosolujaan kiinni, vaan keskittyä siihen, miten sitä niin kuin pienessä kuvassa yrityksen tai työntekijän näkökulmasta pystyy helpottamaan, ja isoin virhe on se, että ei ota edes selvää tai niin kuin innostu semmoisesta aiheesta edes tutkimaan asiaa. Mä vähän poukkoilin tuossa mun ajatuksessa, koska päätin, että ei mennä tuohon globaaliin poliittiseen niin kuin hommaan, mutta tullaan edelleen siihen, ehkä aasinsiltana siihen, että kun me keskusteltiin tästä yhdestä tutkimuksesta Harvardin ja MITin, jossa oli niin kuin konsulteilla ollut 25% nopeutta ja 40% laatua tullut tekoälyn käytössä työtehtävissä, mutta sitten oli myös jonkinlaisia kokemuksia, että tuntui, että työmäärät oli lisääntynyt. Tässä on siis selkeä se, että pystytään jo todistamaan, että on nopeutta ja laatua, mutta sitten työmäärä tuntuu, että on lisääntynyt, niin voisiko olla näin, että siinä on aika paljon kiinni nyt sitten johdosta? Kyllä mä näin sanoisin. Itse asiassa muuten unohdin sanoa, että tuossa samassa tutkimuksessa, tämä on nyt vuoden takainen, tämä oli Boston Consulting Groupin ja Harvardin ja MITin, ja siinä taisi olla myös tämä, tai siinä ei tainnut, vaan siinä oli myös tämä meidän mainitsema, tai sun mainitsema Ethan Mollick, joka siis on Wharton, onko se nyt sitten business school vai yliopisto, mutta siis tekee paljon tutkimuksia myös näiden Harvardin ja muiden asiantuntijoiden kanssa, eli hän on professori, ei ole tekoälyprofessori, mutta on nyt vihkiytynyt tekoälyyn, niin he tutki, siinä oli 750 konsulttia, jotka teki erilaisia työtehtäviä, ja tosiaan teki niitä niin kuin GPT-4, eli tällä hetkellä se on jo niin kuin ChatGPT maksaville käyttäjille se niin sanottu legacy-malli, että se on vielä siellä käytettävissä, mutta se ei enää ole se paras, vaan siellä on tullut 4O ja O1, ja nyt tuli se Canvaskin, vaikka ei se sinänsä taida olla ehkä mikään malli, mutta niin jo sillä 4 ne pystyi tekemään nopeammin, laadukkaammin ja myös enemmän työtehtäviä, se oli 12,jotain%. Eli kuinka paljon enemmän ne sai aikaan sen niin siinä aikana, kun niillä oli aikaa tehdä niitä tehtäviä, niitä oli hyvin paljon monia erilaisia, niitä vertailisit ihmiset, että mitkä työt oli vaikka laadukkaampia. Laadukkaampihan ei tarkoita sitä, että kaikessa työssä tarvitsisi aina niin kuin pyrkiä laadukkuuteen. Joskushan niin kuin usein ongelma on se, että tuotetaan ylilaatua, mutta tässä se laadukkuus tarkoitti sitä, että oliko ne vaikka ideat kuinka hyviä, eli ovatko asiakkaat valmiita ostamaan niitä. Jos sulla on huonolaatuinen idea, sä oot konsultti, niin kukaan ei osta sitä. Se on niin kuin, silloin se laatu on todella iso ongelma. Joo, mutta sitten toi, mikäköhän nyt mun täytyy sanoa, että mä muistan näistä tahoa Upwork tai joku tämän tyyppinen, joka teki globaalin tutkimuksen siitä, että miten ihmiset kokee, siinä haasteltiin sekä johtoa C-leveliä että sitten niin kuin työntekijöitä, miten ne kokee sitä, että kun johto niin kuin tunnistaa nyt nämä tuottavuushyödyt, ne on tietoisia siitä ainakin, ja tietenkin asettaa sitten henkilöstölle kovia paineita, että nyt teidän pitää hyödyntää tekoälyä, mutta sitten henkilöstölle ei mitään hajua, että miten ne tuottavuushyödyt saavutetaan, ja ne on kokenut, että se tekoäly on niin kuin jopa lisännyt työmäärää, työtaakkaa, mutta ei ole tuonut mitään hyötyä. No, tämä on aika helppo mun ja sun nyt niin kuin päätellä, että mistä se johtuu, jos et sä osaa sitä käyttää, ja jos et sä tiedä niitä erilaisia käyttötapoja, käyttökohteita, niin miten sä voisitkaan löytää siitä omasta työstään niitä, niin kuin, että ei ne tule niin kuin sun uniin jotenkin mystisesti, tai niin, että sun pitäisi jostain rivien välistä ymmärtää, kun johto sanoo, että lisää tuottavuutta. Näin mä sen teenkin. Totta kai sä tarvitset siihen jotain niin kuin
kättä pidempää opastusta. Tai niin kuin yksi hyvä tapa olisi vaikka se, että kun joku löytää hyviä tapoja siellä työpaikalla, niin että sitä jaettaisiin sitä informaatiota. Mutta tästäkin me juteltiin sun kanssa silloin, kun tätä suunniteltiin, että kun se ei mene näin, kun ihmiset ei välttämättä halua jakaa sitä. Että Ethankin puhuu pitkään siitä, että Amerikassa niin jo 2 vuotta sitten, tai milloin ChatGPT tuli marraskuun jossain vaiheessa 2022, niin että sen jälkeen 2023 viime vuonna, niin jokaisessa niin kuin vähänkään isommassa yrityksessä löytyy ihmisiä, jotka käytti sitä, mutta ne teki sen salaa. Koska ne ei halunnut niin kuin, paljastaa sitä, että ne on löytänyt jonkun tavan tehdä työt fiksummin, nopeammin, tuloksellisemmin. Ja toisaalta ne ei myöskään tiennyt, mitä siitä seuraa, jos he paljastaa, että itse asiassa tämä työ, joka on kaikkien mielestä tosi hieno ja vaikuttava ja tuo tuloksia ja muuta, niin itse asiassa se onkin tehty suurimmassa osa tekoälyllä. Että vähentääkö se jotenkin se ihmistyön? Niin kun, no nyt me ollaan jo siinä tilanteessa, että kaikki tietää, että voi käyttää ja sitä ei ehkä silleen samalla tavalla paheksuta. Ehkä jossain yrityksissä paheksutaan, jossain työn kuvissa, työn niin kuin tämmöisessä senioriteetissä voi olla, että paheksutaan, mutta kyllä mä sanoisin, että lähtökohtaisesti ainakin nuoret niin kuin ajattelee, että miksi ei käyttäisi, jos on kerran työkaluja olemassa. Tästä muuten itse asiassa päästäänkin varmaan sitten siihen, että kun tosiaan toi kuilu on valtava johdon ja työntekijöiden välillä, että tuleekohan tässä käymään niin, että niin kuin, mä oon miettinyt sitä paljon, että kuinka kova paikka tässä on niin kuin varsinkin kokeneille työntekijöille. Et mäkin olen ollut 17 vuotta, mutta sitten jotkut on ollut 30 vuotta työelämässä. Et kun ne nuoret pystyvät, jos he osaa käyttää vaikka ChatGPT:tä, niin ne pystyy kuromaan sitä, niin kuin, heillä on vähemmän kokemusta, heillä on vähemmän osaamista, mutta ne pystyy kuromaan sitä matkaa, joka aikaisemmin on ollut vaatinut 10 vuotta, niin vaikka vuoteen. Että mitä jos ne pystyy vuodessa oppimaan ne kaikki asiat, mitä joku on niin kuin opetellut 10 vuotta ja vielä enemmän, niin käykö tässä niin, että meillä tulevaisuudessa, kun Suomessa menee kuitenkin tällä hetkellä valitettavasti erittäin huonosti, on mennyt 15 vuotta, eikä näköpiirissä ole mitään, mikä muuttaisi tätä niin kuin isossa kuvassa. Niillä ei ole täällä uusia Nokioita, ja niitä ei synny hetkessä, vaikka nyt tehtäisiin mitä investointeja. Niin, ja aina tarvitaan työvoimaa, mutta sitten kun pitää joku palkata, niin sinne palkataankin aina se nuorempi, jolla on ne tekoälytaidot kuin se vanhempi, joka on ehkä vielä 50% tai jopa tuplasti kalliimpi. Tämä on erityisesti mun mielestä, niin kuin, mitä vanhempi sä oot, niin sitä vakavampi aihe. On joo, tämä on ehdottomasti siis sellainen asia, mistä mä oon oikeasti aidosti huolissani, ja tämä on semmoinen aihe, mistä mä pitäisi varmaan ehkä pitää vähän enemmän meteleikin. Puhutaan, siis paljonhan on keskusteluita kaikesta ikärasismista ja muista vastaavista, mutta kyse ei ole niin kuin tässä tilanteessa ollenkaan siitä, että niin kuin iällähän ei ole sinänsä mitään merkitystä, vaan siitä, että miten pystytään adaptoitumaan siihen, miten työelämä muuttuu ja niin kuin odotukset muuttuu ja se että niin kuin työtä pitää joka tapauksessa tehdä, tavoitteet kasvaa ja meidän pitää ratkaista vaikeampia ongelmia, niin meidän pitää pystyä tekemään asioita fiksummin ja paremmin. Eli tässä tulee sitten se, että pystytään hyödyntämään niitä resursseja, niitä teknologioita, niitä työtapoja, mitä vaikka tekoäly nyt tarjoaa, ja siinä on ihan merkittävä niin kuin ero niin kuin nyt tällä hetkellä vaikka nuorempien ja vanhempien välillä, ja sitten niin kuin tuossa, sekään ei ole mikään niin kuin kiveen hakattu juttu, että mikä on vanha tai mikä on nuori, siis siinä mielessä, että ihmiset kokee asioita eri tavalla. Sä voit olla vaikka 40-vuotias ja sä et ole niin kuin kehittänyt sun osaamista viimeiseen 10 vuoteen, kun kaikki on vaan sujunut tosi mukavasti ja niin kuin mitään ei ole tarvinnut tehdä ja palkka on noussut ja näin. Ja tässä jossain vaiheessa tulee todennäköisesti nämä muutokset, mitä tulee työelämässä tapahtumaan, se, että, niin kuin, että eipä tekoäly nyt vienykään niin paljon työpaikkoja, niin nämä ison niin kuin työmarkkinan muutokset, ne vie aikaa ja jossain vaiheessa mä pelkään sitä, että alkaa tulla sellaista vähän panikointia, niin kuin vaikka tietyn ikäisissä tai tietyissä työtehtävissä tai vaikka, no Helsingin Sanomathan oli tehnyt uutisen, tästä oli jo tämmöinen professori, ei tekoälyprofessori, vaan ihan niin kuin, oliko työelämäprofessori, että niin kuin keskiluokassa tulee olemaan isoja haasteita tavallaan, koska on ehkä totuttu siihen, että hommat on vaan rullannut semmoisella omalla painolla, ollaan tehty 16 vuotta näitä hommia, ei olla mitenkään vanhoja, ollaan vaikka 42, siinä on ihan hyvin voi olla 16 vuotta jo uraa taustalla, ja tällä vaikka olisi vähän muuttanutkin
työuraa kesken kaiken ja näin, ja siellä on vielä pitkä työura tulossa, mutta silti on totuttu ehkä tällaiseen tietynlaiseen, että näin on asiat aina mennyt mukavasti ja näin, niin siinä on sitten muutamia juttuja, että kyllä pitäisi ottaa silti siitä, mitä sä teet seuraavat 30 vuotta, ihmiset on pitkään työelämässä, no yritysten, mä toivon, että ne tukee sitä tekoälyn käyttöä, mahdollistaa niitä resursseja, mutta sitten toisaalta pitää myös vastuuttaa sitä yksilöä, että koska yrityksen tehtävä ei ole tarjota työpaikkoja, vaan ratkaista niitä ongelmia, ja se haluaa mahdollisimman kustannustehokkaasti toteuttaa tämän, ja nimenomaan järkevästi. Ja tästä on niin kuin kyse, että tehdään asioita järkevämmin ja fiksummin, ja mä itse asiassa tuossa vähän postasin just vaikka nyt juristien näkökulmasta, että sä oot ollut asianajaja, sähän tunnet lain ja niin kuin sen tulkinnan ja soveltamisen äärimmäisen hyvin, mutta sulla ei ole mitään mahdollisuutta niin kuin tutustua koko vaikka kaikkiin lakeihin ja niin kuin muuta vastaavaa, mutta ollaan ehkä totuttu, että kun mä oon niin asiantuntija tässä, että ei tänne nyt tule kukaan mun tänne tontille riehumaan, mutta voi olla, että tulee näin tapahtumaan, jos mietitään juristi, sellainen, joka on nyt vaikka 3, 4, 5 vuotta ollut työelämässä, on nuorehko, pystyy käyttämään tätä teknologiaa hyödykseen ja haluaa käyttää, niin kyllä siinä on niin kuin aika iso niin kuin kilpailuvaltti siinä mielessä, vaikka nyt ei ole ihan korkein tähti tässä niin kuin ylipäätänsä lain tulkitsemisessa, mutta se, miten paljon se mahdollistaa erilaisia toimintatapoja. Niin... Joo, kyllä toi tulee kaikissa työtehtävissä jollakin tavalla näkymään jollakin viiveellä, että se on varmaan vaan vaihtelee sitten vähän toimialoittain, että miten niin kuin radikaalia ja nopeata se muutos on, että freelancereilla se on jo näkynyt, että se on jo 2% vienyt globaalisti työvoimasta, tai siis työpaikoista. Itse mä huomaan omalla alalla, niin voi olla, että tämä johtuu myös paljon tästä Suomen tilanteesta, mutta markkinointipaikkoja, viestinnän paikkoja entistä vähemmän. Mä kuulin, että paljon tapahtuu myös sitä, että yritykset, kun on tietoisia siitä, että tekoälyllä ihmiset pystyy tuottaa enemmän, niin ei välttämättä, just kun säkin olet sanonut paljon, että ne työpaikat ei välttämättä katoa, mutta sitten kun tulee se tilanne, että pitäisi rekrytoida, niin ei rekrytoidakaan. Tai että joku lähtee tiimistä, niin sitä ei korvatakaan, vaan ajatellaan, että nyt olemassa olevat ihmiset pystyy sen tekoälyn avulla tekemään, ja näin itse asiassa osittain pitää paikkansakin. Että kyllä mä ainakin, jos mä olisin nyt tällä hetkellä työnhaussa, niin en mä käyttäisi niin paljon aikaa niiden työpaikkojen hakemiseen kuin siihen, että mä hankkisin taitoja, joilla on kysyntää. Kyllä, se on. Sitten kun sä hankit sen taidon, esimerkiksi ChatGPT:n käyttötaidon, niin sä pystyt hakemaan niitä töitä niin 10-kertaisella tai ehkä 100-kertaisella vauhdilla, jolloin sä kurot kiinni välittömästi sen, että sä nyt et hakenutkaan 8 tuntia päivässä niitä töitä, vaan hait vaikka 4 tuntia, 4 tuntia käytit uusien taitojen oppimiseen. Ja opit ehkä myös sen, että se ei ole myöskään se niin kuin lähetettyä hakemusten määrä, vaan se, että sun pitää päästä kontaktiin sinne niiden työnantajien kanssa. Ja opit ehkä, ChatGPT voi auttaa sua keksiä vaikka millaisia ideoita, miten sä saisit niin kuin jalan oven väliin, että sä pääset edes esittelemään itsesi, koska sehän kaikki tietää, että vaikka lähetät 200 hakemusta, voi olla, että et pääse kertaakaan haastatteluun. Se voi lähettää 2 hakemusta ja saada 2 haastattelua, että vaatii luovuutta. Joo, ja tuossa on ehdottoman hyvä just se, että, niinku, että ne taidot, minkä vaikka nyt tekoälyn käyttäminen, niin se, niinku, että jos sä oot vaikka ollut B2B-myyjä ja sä oot nyt työtön, niin se ei tarkoita sitä, että sun pitää kehittää itsestäsi tekoälykouluttaja, vaan sä niinku koulutat itseäsi tehokkaammaksi työntekijäksi siinä vaikka myynnissä, ja sä pystyt sitten vaikka perustelemaan haastattelussa tai hakemuksessa, kuinka sä oot oppinut uudenlaisia tapoja prospektoida tai tehdä, niin kuin, mitä ikinä oletkaan oppinut, niin kuin myyntikirjeitä, erilaisia, sä voit auttaa niin kuin vaikka sosiaalisen median myynnissä tai niin kuin tekemisessä esimerkiksi social selling tyylillä, tai että niin kuin, se tarjoaa uskomattomia keinoja tavallaan parantaa sitä sun core-osaamista, tai siihen se tulee niin kuin hyödyksi. Sä oot edelleen etsit myynnin työpaikkoja, mutta sä olet niin kuin muita parempi myyjä ja tehokkaampi ja osaat uusia tapoja tehdä juttuja. Niin se on se, että sä et opettele niin kuin uutta työtä, vaan sellaisia niin kuin taitoja, niin kuin sä mainitsit, mutta mä vaan halusin täsmentää lähinnä just sitä, että, niin kuin, että se ei ole se, että olen myyjä, mutta olen ChatGPT-asiantuntija. Se ei ole se tavallaan, mitä se haetaan, vaan olen
moderni myyjä, joka osaa käyttää nykyaikaisia keinoja, jotta pystyy tuottamaan vaikka siinä myynnissä parempia tuloksia, pystyy käyttämään aikansa järkevämmin, pystyy tekemään enemmän luovaa työtä, voi olla enemmän asiakkaiden kanssa, pystyy todistaa sen, että sen päivässä ei mene niin sanottuun naputteluun näppäimistöllä paljon aikaa, ja se pystyy tuottamaan enemmän arvoa sille yritykselle. Se on se, mitä niin kuin sieltä tekoälyn kautta pyritään oppimaan. Kyllä. Microsoftin tilastossa noin tutkimuksen keväällä, jossa todettiin, että 66%, eli 2/3 suomalaisista johtajastakaan ei palkkaisi ketään, jolla ei ole tekoälytaitoja. Ja se oli mielestäni aika niin kuin hurja löydös, jos ajatellaan, että kuitenkaan suurimmalla osalla ei ole niitä taitoja. No 66% ei ole. Ei todellakaan ole. Ei ole niin, niitä taitoja. Vaan, että jos toi millään tasolla pitää paikkansa, se oli siis, siinä oli 1000 suomalaista mun mielestä haasteltu, en tiedä oliko ne työnantajia vai ketä, mutta tai siinä pakkohan niitä tietenkin olla selveli jollain tavalla niin kuin rekrytoivassa roolissa, koska se oli kuitenkin työnantajista 66%, niin oli. Ja sitten Googlen tutkimuksessa oli, että 100 000 työpaikkaa tulee tulevina vuosina Suomesta katoamaan. Nyt kun meillä on jo tällä hetkelläkin tänä vuonna, joku just tänään postasi LinkedInissä, että miten paljon vähemmän meillä oli nyt ollut avoimia työpaikkoja kuin vaikka vuosi sitten, ja tässä ei vuodessa ole tapahtunut sinänsä mitään. Me menee ihan ei meillä niin kuin huonommin taloudessa, mutta ei meillä mene paremminkaan, mutta niitä työpaikkoja vaan tulee koko ajan vähemmän, ja sitten kun niitä tulee vielä katoamaan, niin kyllä tämä tulee olemaan tämä työllistyminen niin oikeasti vakava ongelma täällä näin. Siis, ja koko Euroopassa, siis varsinkin tässä keskisessä ja pohjoisessa Euroopassa, jossa on hyvin erilainen. On. Ja niin kuin meillä on vanheneva kansa ja meillä on hiipuva kansantalous tälleen niin kuin EU-tasolla, ja sitten kun vielä kaiken lisäksi kruunaa sen, että jenkit ja Kiina johtaa tekoälykehitystä, niin me ollaan tässä tämmöisiä niin kuin tekoälyn käyttäjiä, ei niin kuin niitä keksijiä. Ja jos täällä nyt sitten on jotain tekoälytutkijoita, niin nekin myydään jenkkeihin, niin kuin kävi silloin AI:n kanssa, että 105 tohtoria. Niin eikä siinä siis mitään, ei mulla ole mitään sitä kauppaa vastaan. Monet startup-sijoittajat sanoivat, että se on hyvä asia, että suomalaisia startuppeja myydään, koska ei meillä ole täällä pääomia niin kuin kasvattaa niitä yrityksiä. Parempi se on kuitenkin, ja tuleehan se raha sitten tavalla tai toisaalta tänne Suomeen. Vähintäänkin sitten, jos ne ihmiset jää tänne näin, niin ne kuluttaa ja maksaa. Niin kuin vaikka nämä Supercell-tyypit on mielestäni hyvä esimerkki, että kyllähän ne on aina siellä palkkatulojen kuninkaina, mutta kyllä ne tekee paljon hyvää täällä, ne maksaa paljon veroja ja ne perustaa kouluja ja muita, niin kuin, joilla sitten taas toivottavasti rakennetaan niitä uusia Supercellejä ja näin. Siihen menee aikaa. Siihen menee aikaa, just niin kuin sanoin tämä Nokia-esimerkki, niin ei ole näköpiirissä mitään sellaista suurmenestystä. Pitäisiköhän me alkaa pikkuhiljaa laittaa pakettiin tätä jaksoa? Joo, kyllä. Mä voisin muutaman pointin tähän ehkä otetaan loppuun vielä silleen, että ehkä omat vinkkimme niin kuulijoille, että miten tähän lähtee. Mulla tuli tuohon äsken joku hirveän hyvä idea, mitä mä äsken mietin päässäni, mutta jos mennään nyt sillä, että lopetetaan tämä siihen, että oli sitten terveiset yrityksille tai työntekijöille tai muille vastaaville, niin miten tässä maailmassa nyt pitäisi tekoälyn näkökulmasta toimia sun mielestä? Ja jos mä lähden liikkeelle sieltä yrityspäättäjistä, niin mun mielestä pitää vaan olla niin kuin nöyrä ja hyväksyä se, että jos ei osaa, niin ei osaa. Ja ei tarvitse itse olla mestari, että sitten vaan hommaa sitä niin kuin tukea ja apua sinne työntekijöille. Ja tietyllä tavalla kyllä mä vähän potkisin niitä työntekijöitä, että kyllä se on jokaisen niin pitää olla kiinnostunut ja kokeilla. Ja ei vain kokeilla kerran, koska se ei anna hyvää ensivaikutelmaa todennäköisesti, vaan pitää systemaattisesti vähän harjoitella ja hankkia sitä koulutusta. Että koulutus ei ole kallista ja se maksaa kyllä itsensä takaisin nopeasti. Ja sitten taas työntekijöille, että jos ei se tästäkään motivoinnista huolimatta se oma työnantaja tarjoaa, niin ota nyt ihmeessä se oma tulevaisuus omiin käsiin. Et älä luota siihen ja odottamaan, että sitten kun meidän työpaikalla annetaan lupa ja tehdään säännöt ja hankitaan koulutus, niin sitten minäkin kyllä, kun se naapurikin tuossa sanoi, niin mä voin sanoa, että se sun viereisellä pöydällä oleva ihminen todennäköisesti on jo ottanut tilanteen omiin käsiin ja lähtenyt harjoittelemaan. Joo, ehdottomasti. Tuossa on se, että mä tiedostan, että monet ihmiset, jotka sitä aktiivisesti käyttää, niin ei siitä välttämättä kovaa meteliä siellä työpaikalla niin kuin pidä, koska haluaa pitää sen omana kilpailuetunaan. Se on ihan loogista niin kuin tässä maailmassa. Totta kai sille parhaalle kaverille sillä saatetaan muutama vinkki antaa, ja toisaalta työntekijät ei ole niin kuin vastuussa siitä, että pitää sitä koko organisaation
niin kuin massaa lähtee itse kouluttamaan, kun on jotain opetellut. Eli siellä yrityksen näkökulmasta on aina se, että niin kuin varmistetaan mahdollisimman hyvä semmoinen kokonaisuus, että kaikilla on ainakin tietyt samat perustiedot siihen, ja sitten lähdetään sitä hommaa viemään eteenpäin. Ja saa motivoida ja pitää motivoida. Ei kannata myöskään loppuviimeen sitten yrittää ulkoistaa sitä työntekijöiden kotiläksyksi, eli jos ette koulutusta hommaa, niin pitäkää omia piirejänne ja tehkää se työajalla, jos sitä pitää nyt sen työn näkökulmasta tehdä. Eli se, että kun sitten siellä kotona sitten juttuja, niin se ei sitten kuulu työajalle varsinaisesti, ja työntekijät, jotka sen itse tekee, niin haluaa sitten omaa paikkaansa parantaa, eli olettaen saattaa jopa tehdä niin, että hyödyntää sitä sitten uusiin työmahdollisuuksiin, sitä omaa osaamistaan, eli pitää myös pitää niistä kiinni, jotka sitä eniten käyttää. Ja yksilöiden näkökulmasta, että se on niin kuin yksi ylitse muiden valtteja, mitä opetella tällä hetkellä työelämässä. Se mahdollistaa sun koreosaamista olemaan parempi siinä, mistä sä yksinkertaisesti olet. Ihminen plus tekoäly on ilmiömäisesti tehokkaampi kuin mikä tahansa yksittäinen superosaaja millään tahansa osa-alueella. Ellei nyt etsitä Suomen kovinta ojankaivajaa ruosteisella labiolla, niin siinä se nyt ei auta. Mutta jos tietokoneella tehdään töitä, niin tämä on semmoinen juttu. Ja ehkä sitten, kun puhuttiin noista työnhakijoista vielä, niin että ymmärrettävää niin kun on haastavaa taloustilannetta ja ei ole työpaikkoja ja muuta vastaavaa, mutta on jonkun verran kuullut sellaista, että hommataan nyt vaikka tämä työpaikka ja sitten mietitään tätä tekoälyä sitten joskus myöhemmin tulevaisuuden. Ehkä siellä yrityksessä on joku tekoälykoulutus, minkä saan sitten joskus 8 kuukauden päästä. Ja tämä on siis niin kuin, vaikka tämä kuulostaa siltä, että on oma lehmä ojassa ja meillä on molemmilla omat lehmät ojassa, että ostakaa nyt palveluita, se ei ole niin kuin viime kädessä se, että tarvitsee ostaa, vaan jos haluaa, niin sitä apua löytyy, joka on hyvin jäsennelty ja pääsee heti korjaa satoa, selkeät opit, vinkit, niitä löytyy, mutta yrittäkää nyt edes sit omatoimisesti opetella sitä, koska se on niin kuin juttu, joka maksaa itsensä äärimmäisen hyvin takas. Eli olit sä yksilö tai yritys, niin tekoälyssä kalleinta ei ole lisenssit, koulutukset, ajankäyttö siihen oppimiseen, vaan se, että sitä ei käytetä. Johon on mun mielestä hyvä lopettaa. Noniin. Se on just näin. Oppii voi monella tavalla ja sitä on saatavilla. Sen verran kuitenkin pakko vielä oppimisesta sanoa, että ei kannata ottaa aina ihan kaikkea oppimaansa kuolemaansa niin kuin kirjaimellisesti tai semmoisena yhtenä totuutena. Mä tänään itse asiassa kävin lounaalla yhden tekoälykouluttajan kanssa, yksi Suomen nimekkäimmistä tyypeistä, niin sitä vaan sanoi, että hänkin on välillä törmännyt niihin ihmisiin, jotka on käynyt niin kuin samasta aiheesta 2 eri kouluttajan luennolla ja huomannut sitten, että sillä toisella ei ehkä ollutkaan ne perusteet edes hanskassa, että kannattaa niin kuin silleen tutustua myös siihen kouluttajaan, tai aina ei voi tutustua hirveästi, eikä minunkaan tapauksessani minusta paljon löydy, mutta yrittää löytää sellaisia ihmisiä, jotka oikeasti on niin kuin tehnyt sen pohjatyön kunnolla ja osaa niitä asioita, ja vähintäänkin semmoisia ihmisiä, jotka oikeasti rehellisesti sanoo, jos ei osaa. Tekoälyn kanssa siinä käytössäkin on se, että sitä voi käyttää monella eri tavalla ja päästä silti hyviin lopputuloksiin, mutta sitä voi käyttää hirveän monella eri tavalla niin kuin huonosti. Ja niin, että sä aina ajaudut niihin niin kuin tämmöisiin epäonnistumisiin, jatkuviin turhautumisiin. Ja tämähän se oli se juttu, minkä takia vuonna 2023 suomalainen media pelkästään sanoi siitä, että ei tämä tule mitään korvaamaan, ei tästä ole mitään hyötyä, tämä on ihan paskaa, koska ne toimittajat itse ei osannut käyttää. No sitten alkoi muuttaa sitä niin kuin omaa mielipidettään, kun ne sai koulutusta ja ne sai opastusta ja ne ymmärsivät, että hetkinen. Ja nythän sitten niin kuin moni uutismedia jo niin kuin tekee itse tiivistelmiä vaikka uutisia niin kuin tekoälyllä. Näin ne niin kuin vuodessa muuttuu mielipiteet ja asenteet, kun huomaa, että olikin vaan itse vähän ylimielinen asian suhteen, että ei kannata olla ylimielinen vaan. Toi on kyllä, mä tosi nopeasti menen tuohon, toi on itse erittäin hyvä pointti, että median negatiivisuus on aika paljon vähentynyt tekoälyyn liittyen ihan siitä syystä, että mä uskoisin, että siellä on löydetty niin paljon hyötyjä, että ollaan vaan sille, että eihän sitä voikaan dissata, koska siis löytyy tosi paljon erilaisia niin kuin, tiedätkö, uutisia voi kuunnella, ne on tekoälyllä luotu ja
uutisartikkeleita tehdään. Totta kai sitten voidaan mennä siihen, että voiko vaan rummuttaa niin kuin massoittain, se on aina asia erikseen, ja silloin aina vastuutetaan sitä kuitenkin tekijää, eli ei luoda vaan niin kuin luomisen ilosta roskaa nettiä täyteen, se on aina keskustelu erikseen. Ja toi, niin kuin, että asiantuntijuus tai muu vastaava niin kuin liittyen tekoälyyn, niin se on ehdottoman niin kuin tärkeää, koska on paljon ihmisiä, jotka ehkä luulee tietävänsä. Sitten on myös se että niin kuin ihmiset tietää vähän eri tavalla, käsite on tosi laaja, joku tietää vaikka enemmän siitä niin kuin tekoälyn kanssa rakentamisesta, mutta ei ymmärrä vaikka asiantuntijatyön päivittäistä tekemistä ja miten sitä pystyy niin kuin aidosti helpottaa, että on vähän erilaisia niin kuin asiantuntijoita, että vaikka jos me ajatellaan meitä molempia, niin me pyritään auttaa työntekijöitä, antaa niitä ideoita enemmän, ja tässä maailmassa, että sitten on sellaisia niin kuin vaikka vähän insinööri-ihmisiä, jotka tietää tekoälystä paljon, ne niin kuin sit pyörii siellä maailmassa, rajamaailmassa, niin se on sitten taas vähän erilainen maailma, joka ei toisaalta tuo sitten ainakaan niin kuin työntekijöille ja yksilöille niin paljon niitä nopeita voittoja ainakaan, että se vaatii sitten aina oma hommansa siihen, mutta jos ettei homma veny aivan liikaa, meillä varmasti juttu tulisi pitkään, voidaan ottaa toinen jakso jostain, jos tulee vaikka palautteita, että mistä aiheesta ihmiset haluaisi vähän kuulla, että täällä on niin kuin monta asiaa ja käymättäkin vielä, mitä olisi tehnyt mieli käydä, mutta ettei tule 7 tunnin podcastia, niin pistetäänkö tällä kertaa tämä homma pakettiin. Kiitos sulle, Terho, kun olit vieraana, ja ehkä otetaan joku kerta toinen keissi vielä. No todella mielellään. Joo, tässä täytyy myöntää, että mä unohdin jo niin kuin varmaan ensimmäisen 2 minuutin jälkeen, että tämä on podcast-haastattelu. Mä ajattelin, että me ollaan vaan Teamsissa tai itse asiassa tämä Google Meets, vai mikä tämä on, jutellaan vaan. Tämä oli tosi mukava vierailu ja vaihtaa ajatuksia tästä. Ja toivottavasti saada jotain kommentteja. Tämä oli tämmöinen, meillä oli tietty rakenne, ja me suurin piirtein sitä noudatettiin, mutta kyllä me vähän poikettiinkin linjasta. Välillä vähän rönsyiltiin, mutta ei jaksa ihan mitään perusluentoa tehdä tästä. Tällä tyylillä tykkää ja toivottavasti kuuntelijat saa tästä jotain uutta. Ja laittakaa ihmeessä kommenttia, jos haluatte uusia jaksoja, niin toteutellaan. Kiitoksia sulle, Terho. Joo, kiitos Valtteri. Nähdään, kuullaan. Yes. Moi moi. Kiitoksia, kun kuuntelit jakson loppuun asti. Toivottavasti tykkäsit ja kaikki kommentit, palaute, risut ja ruusut on erittäin tervetulleita. Ja tää on nyt sun merkki ottaa viimein tekoäly aidosti haltuun. Eli jos ootte yrityspäättäjä siellä kuulolla, niin www.futu.fi. Käykää tsekkaa palvelut ja varatkaa vaikka ilmainen tapaaminen. Ja jos oot yksilö ja haluat kehittää sun osaamista, ettet vaan jää jalkoihin tässä suuressa kehityksessä, niin käy tsekkaamassa www.school.com kautta tekoälykoulutukset, eli k-kirjaimella school.com, ja linkit löytyy myös tuolta alhaalta. Jes, kiitoksia sulle ja nähdään ensi jakson parissa tai kuullaan